Joten tervetuloa vielä kevään viimeiseen itsetutkimuskokoontumiseen, ja meillä on jälleen kerran ilo ja kunnia saada Michael James meidän vieraaksemme, ja aihe on tietenkin edelleen itsetutkimus ja antautuminen, jonka takia Michael aloittaa pohjustamaan meidän tämänpäiväisen kokoontumisen aiheella vairagya ja bhakti, eli tämmöinen takertumattomuus, kiinnittymättömyys, ja bhakti on tietysti tämmöinen antaumuksellinen rakkaus Jumalaan tai itseä kohtaan. Ja Michael siis pitää tästä pohjustuksen ensiksi, ja sitten voidaan esittää kysymyksiä sen jälkeen ja katsotaan, mihin tämä johtaa. Sama nyt sitten englanniksi, ja sitten tietysti käännän matkan varrella mahdollisimman hyvin kykyni mukaan tässä illan edetessä. Okay, hello Michael, once again, nice to have you with us in this self-investigation gathering. And I just told the Finnish audiences that it's the last for this spring, and then we continue later in fall. Nice to have you here with us, Michael, again. And we agreed that you start by doing some kind of an introduction for today about vairagya and bhakti. So, please. Right. Bhagavan often used to say, "Bhakti is the mother of jnana." That means love is what brings about the attainment of jnana, which is our real nature. I'll do short clips, so I don't forget. Sorry. No problem. Joten Michael tuossa totesi, että Bhagavan sanoi monesti, että bhakti, eli tämmöinen antaumuksellinen rakkaus Jumalaa kohtaan, on niin kuin tämän itsetutkimuksen tai tämän polun äiti, eli todella olennainen osa tätä polkua. Okay? Generally, people, when they hear the word bhakti, they think of it in terms of devotion to God. Yleensä kun ihmiset kuulee sanan bhakti, he käsittävät sen antaumuksellisena rakkautena Jumalaa kohtaan. And generally people associate devotion to God meaning dualistic devotion, taking God to be something other than ourselves. Eli toisin sanoen tämmöinen dualistinen käsitys siitä, että Jumala on jotain erillistä tai muuta kuin me itse. It is true that generally bhakti begins, we take God generally to be something other than ourselves. On totta, että näinhän tämä rakkaudellinen polku, Jumalan rakkauden polku alkaakin, eli Jumalaa pidetään jonain toisena tai muuna kuin omana itsenä. That is our idea of God, is that God is infinite in every respect. Eli Jumala on äänetön kaikissa mahdollisissa muodoissa tai tavoilla. He is infinitely powerful. Hän on siis äärimmäisen voimakas. Infinitely knowing, he knows everything. Kaikki tietävä. And he's infinitely loving. He loves all equally as himself. Ja kaikkia tasapuolisesti rakastava. This is the general idea people have about God. Tämä on se yleinen perusajatus, mikä ihmisillä yleensä on Jumalasta. So since we experience ourselves as a person, a limited being consisting of body and mind, ja koska me pidämme itseämme rajoitettuna olentona, jolla on keho ja mieli, we seem to be something separate from that infinite reality we call God. Niin se näyttää siltä, vaikuttaa siltä, että olemme jotain erillistä verrattuna tähän kaikkialliseen Jumalaan. So bhakti begins by worshipping God as if he were something other than ourselves. Joten tämmöinen bhakti alkaa sillä, että ensiksi palvotaan Jumalaa jonain ikään kuin ulkopuolisena olentona tai hahmona. Generally, the relationship that most of us have with God throughout most of the long journey of our spiritual development is we feel dependent on God for the fulfillment of our desires.
Eli yleensä tämä meidän polkumme, tällä Jumalan palvelun tai rakastamisen polku alkaa sillä, että me, excuse me, what did you say? Starting by what? Want something. We start thinking, that is, we start with the idea, but we are dependent on God for the fulfillment of all our desires. Eli tosiaan, että ollaan riippuvaisia Jumalasta, jotta hän täyttää meidän toiveitamme. That is, obviously we are very, our power is very limited. Eli meidän voimamme ovat hyvin rajalliset tässä mielessä. There are so many powers in this universe that can easily overrule our power. Eli tässä universumissa, maailmankaikkeudessa on niin paljon erilaisia voimia, jotka ylittävät meidän voimamme. At any time, disease can come, death can come, all sorts of calamities can come. Eli kaikenlaisia sairauksia ja muita onnettomuuksia voi tulla milloin vain. So if we want a long, happy, healthy life, we can't achieve that just by our own strength. Eli jos me halutaan onnellinen, pitkä, hyvä elämä, niin me ei pystytä siihen ihan pelkästään omin voimin. So we pray to God to give us all that we want and protect us from all the calamities we want to avoid. Eli rukoilemme toisin sanoen sitten Jumalalta antamaan meille kaiken, mitä tarvitsemme, ja tietysti toivomme, että vältymme kaikilta murheilta ja onnettomuuksilta. But we know that however pleasant our life may be, it's going to come to an end sooner or later. This body is a mortal body. Mutta vaikka näin on, niin me kuitenkin tiedetään, että elämämme on hyvin väliaikaista ja ennemmin tai myöhemmin tämä meidän kehomme kuolee, eli ei ole mikään pysyvä asia. So we pray to God not only for the fulfillment of our desires in this life, also for the fulfillment of our desires in future lives. Eli tosiaan sen sijaan, että ei pelkästään oikeastaan kysytä Jumalalta apua tähän elämään liittyen ainoastaan, vaan myös tulevaan kuoleman jälkeiseen elämään. Whether we think that future life is somewhere in heaven or whether we think we're going to be born again and again, we pray to God for good in this life and the next. Eli oli sitä, että synnytään tai mennään taivaaseen kuoleman jälkeen tai sitten synnytään uudestaan vastaavanlaiseen elämään. Joka tapauksessa pyydetään Jumalalta mahdollisimman hyvää kuoleman jälkeistä tilaa. But this is not real bhakti. Mutta tämä ei ole todellista rakkautta Jumalaa kohtaan. Because we are not loving God for his own sake. We are loving God for what we can get from God. Koska me ei rakasteta Jumalaa Jumalan itsensä vuoksi, vaan sen takia, että me saisimme häneltä jotakin. If God doesn't give us what we ask for, jos Jumala ei anna meille mitä pyydämme, we get angry with God. Suutumme Jumalalle. He's not doing his job properly. Hän ei tee työtään kunnolla. So this is the beginning. Though this is obviously not real bhakti, it is like the kindergarten. It's where we begin to learn bhakti. Tämä on niin oikeastaan tämmöinen esikoulu, Jumalan rakkauden tai bhaktin esikoulu, missä pikkuhiljaa opitaan rakkauden, Jumalan tai tämän polun, bhaktipolun saloja, hyvin tämmöinen alkuvaihe. That is, it's better to depend on God for the fulfillment of our desires rather than to think, oh, I can achieve whatever I want by myself. Niin, eli todetaan, että on parempi kuitenkin luottaa siihen, että Jumalan avulla asioita saadaan ja saavutetaan sen sijaan, että kun yksin yrittäisi niitä saavuttaa. So the path of bhakti begins from this immature form of bhakti, of praying to God, of loving God just for the sake of what we can get from him. Eli tämmöinen tavallaan kypsymätön alku tässä bhaktissa on juuri tällainen, että pyydetään Jumalalta asioita, joita me haluamme tai luulemme tarvitsevamme. God is a means, not an end. Jumala on tarkoitus tai ei päämäärä, vaan Jumala itse on se tarkoitus tässä. At this stage. Tässä vaiheessa polkua. But with the passing of time, our love matures. Mutta ajan saatossa sitten tietysti rakkautemme kypsyy. We begin to understand if God is able to fulfill whatever I desire. Aletaan ymmärtää, että jos Jumala pystyy toteuttamaan kaikki toiveemme,
God must be greater than all these things I'm asking him for. Eli näin ollen Jumalan täytyy olla jotain paljon suurempaa kuin nämä asiat, mitä häneltä pyydän. So rather than asking for this or that from God, I should ask only for God himself. Joten sen sijaan, että pyydän vain Jumalalta sitä ja tätä muita asioita, niin pitäisi pyytää Jumalaa itseään. So we begin to worship God just for the love of God. Joten alamme palvoa Jumalaa pelkästään Jumalan rakkauden tähden. Obviously, this change doesn't take place all of a sudden. There's a gradual change. Tietenkin on selvää, että tämmöinen muutos ei hetkessä tapahdu, vaan se on vaiheittainen, pikkuhiljaa tapahtuva muutos. That is, worshipping God for the sake of what we can get from him is called kamya bhakti. Tätä kutsutaan kamya bhaktiksi, tätä Jumalan rakastamista sen itsen vuoksi. So kamya bhakti gradually transforms into nishkamya bhakti. Nishkamya bhakti means bhakti without any desire, without any, not motivated by any desire. Itse asiassa tämä nishkamya, tämä jälkimmäinen on itse asiassa se, mikä huomasin väärin. Jälkimmäinen on tämä pyyteetön rakkaus Jumala itseään kohtaan, ja se kamya bhakti. Aiempi oli tietenkin se, että toiveiden täyttämisen vuoksi. But we still take God to be something other than ourselves. Mutta me silti pidetään Jumalaa jonain muuna kuin me itse. As our love for God matures, we begin to understand what stands between us and God. Ja tässä sitten vaiheittain, kun meidän rakkautemme Jumalaa kohtaan kypsyy, niin me aletaan nähdä, mikä on meidän ja Jumalan välissä, mitä siinä välissä on ikään kuin esteenä. That is, what stands between us and God is our will, all our desires and attachments and fears and so on. Se, mikä on tässä meidän ja Jumalan välillä, on tämä kaikki meidän toiveet, halumme, riippuvuudet ja muut tämmöiset halut ja toiveet yleensäkin. That is, if we really love God, we shouldn't want anything that he doesn't want. Eli jos me todella rakastamme, oikeasti rakastaisimme Jumalaa, niin emme haluaisi mitään muuta kuin mitä Jumala haluaa. So we begin trying to surrender our will to the will of God. Näin ollen oma tahtomme pikkuhiljaa yritetään antautua oma tahtomme Jumalan tahdolle. Not my will, but only your will. Niin, eli ei minun tahtoni, vaan sinun. So this is how bhakti gradually matures. From first starting from the kamya bhakti, then the nishkamya bhakti, then it matures into surrender. We're trying to, at first we try to surrender our will to the will of God. Eli näin se kehittyy. Ensin tämä kamya bhakti tosiaan, tämmöinen pyyteinen rakkaus Jumalan kohtaan, sitten on nishkamya bhakti, joka on jo kypsempi, tämmöinen Jumalan itsensä vuoksi, Jumalan rakastaminen Jumalan itsen vuoksi, ja sitten pikkuhiljaa nämä omat pyyteet ja halut, mitkä on tässä esteenä välissä, niin niiden tavallaan poistuminen tai vähitellen pikkuhiljaa on se sitten kolmas askel tässä. And as the bhakti continues maturing, we understand more and more clearly, so long as we remain as a separate entity, we cannot but have likes, dislikes, desires, attachments of our own. Pikkuhiljaa meidän alkaa selvitä, että niin kauan tämmöinen Jumalan täydellinen yhteys Jumalaa on vajavaista, niin kauan kuin meillä on näitä omia pyyteitä, haluja, toiveita ja omaa tahtoa. We can surrender our will to God to a certain extent, but not fully. Eli tiettyyn pisteeseen asti me voidaan kyllä luopua omasta tahdostamme ja toiveistamme, mutta ei täysin kuitenkaan. In order to surrender our will entirely to him, we must surrender ourselves. Jotta voisimme täysin antautua Jumalan tahdolle, meidän täytyy antautua itse. Meidän täytyy itsemme antautua. So this is where the devotion to God as something other than ourselves begins to mature into devotion for God as ourselves. Eli tässä kohtaa tapahtuu tämä muutos, että sen sijaan, että Jumala rakastetaan ja palvotaan jonain meidän ulkopuolisena asiana, siitä alkaa kehittyä Jumala, joka on meidän oma itsemme sydämessä.
That is, if God is the infinite whole, how can I be anything other than him? Niin, koska jos Jumala on kaikkiallinen, niin kuinka minä voisin olla mitään muuta kuin hän? So we want to surrender this this seemingly separate I. We want to return ourselves to him. Eli halutaan luopua tästä näennäisestä erillisestä minästä ja antautuu siten hänelle kokonaan. In Upadesha verses 3 to 8, Bhagavan describes the different practices of bhakti. Semmoisessa Bhagavanin kirjassa opetuksessa kun Upadesha Undiyar, säkeet 3-8 käsittelee just näitä eri tyylejä, erilaisia henkisiä harjoituksia, mitä on tässä matkan varrella. That is, different practices have different levels of efficacy. Eli tietyt harjoitukset omaa tietyn tasoisia tuloksia tai niillä pääsee niin kuin tietyn matkaa eteenpäin. That is, in verse 2 of Upadesha Undiyar, he had said that the fruit of action, it passes away or perishes, implying that it perishes when we experience its fruit, but it leaves seeds. Those seeds are the vasanas that make us do the same action again and again. So action puts us in drowns us in the great ocean of action, and therefore it doesn't give liberation. Tässä säkeessä 2 tässä Upadesha Undiyarissa sanotaan juuri näin, että tietyt toiminnat luo hedelmän, joka sitten ikään kuin kypsyessään saavutetaan tai saadaan, mutta se jättää jälkeensä siemeniä, eli tällaisia riippuvuuksia, vaasanoita, niin kuin sanotaan, eli jotka sitten myöhemmässä vaiheessa sitten tavallaan kypsyvät jälleen hedelmäksi. Eli tällä tavoin me aina luodaan ikään kuin uusia riippuvuuksia, tai voisiko sanoa jopa karmaa sitä kautta, mutta että se luo aina uusia piileviä taipumuksia tai toiveita. When we want to achieve something, our natural idea is, okay, I want to achieve this. What must I do to achieve it? Niin, no, luonnostaan kun haluamme jotain, niin se alkaa niin, että mietitään, mitä minun pitäisi tehdä, jotta saisin tämän, mitä haluan. But in verse 2, Bhagavan says, whatever you do, you cannot attain liberation. You cannot attain liberation by doing. No, itse asiassa Bhagavan tässä sitten sanoo, että mitä tahansa teet, niin teoilla ei pysty vapautusta saamaan. So most people are then at a loss. Then what do I do? Joten useimmat ihmiset on tässä vaiheessa sitten jo hukassa, että no mitä minä sitten teen. So in verse 3, Bhagavan says that having said that karma cannot give liberation, in verse 3 he says, nishkarmiya karma, that's action done without desire for any particular for the fulfillment of any desire. Eli sitten säkeessä 3 Bhagavan sanoi, että nishkamia karma, eli tämmöinen teot, missä ei ole pyyteitä, mihin ei liity pyyteitä, vaan ne tehdään vaan sen teon itsensä vuoksi. But how can we do any action without having a desire, without being for some purpose? Every action is motivated by something. Niin, mutta kuinka sitten tehdä jotakin tai yleensä mitään, jonka takana ei olisi joku motiivi, miksi sitä tekee. So Bhagavan doesn't just talk about nishkarmiya karma, which means desireless action. He says kartanukakam nishkarmiya karma, which means desireless action done for God. Eli en lähde suomentamaan tätä tamilin kieltä, mutta eli tämmöinen toiminta vapauttaa meidät, mikä on pyyteetön teko, rakkauden teko Jumalaa kohtaan. Done for God implies done for the love of God. Eli tehty rakkaudesta Jumalaan ainoastaan. So instead of doing action in order to achieve some result, we should do action just for the love of God. Eli toisin sanoen,
toiminta pitäisi olla sen mukaista, että toimitaan vain Jumalan takia tai Jumalan tähden, ei omien toiveiden täyttymisen takia. Bhagavan says, doing action for the love of God will purify the mind and show the way to liberation. Eli Bhagavan sanoo, että rakkaudelliset teot Jumalan kohtaan puhdistavat mieltä ja vievät kohti vapautusta. What does he mean by it will purify the mind? Mitä hän tarkoittaa mielen puhdistamisella? That the impurities in the mind are vishaya vasanas. Eli nämä epäpuhtaudet ovat just nämä piilevät taipumukset meidän mielessämme, eli vishaya vasanat. Vishaya vasanas means the inclination to experience vishayas, anything other than ourselves. Eli se tarkoittaa mitä tahansa halua tai toivetta kokea jotain muuta kuin itsemme, jotain muita asioita. So vishaya vasanas are the seeds for all our likes, dislikes, desires, attachments, fears, and so on. Eli nämä vishaya vasanat ovat nämä kaikki just nämä siemenet, nämä piilevät taipumukset kaikelle sille, mitä me toivomme, haluamme saavuttaa tai saada. So purification of mind means the weakening of our vishaya vasanas. Eli toisin sanoen sitten mielen puhdistaminen tarkoittaa näiden piilevien taipumusten tai toiveiden heikkenemistä tai heikentämistä. In other words, it is surrendering our will to the will of God. Eli toisin sanoen meidän tahtomme antautumista Jumalan tahdolle, näin päin pitäisi sanoa. And then why does Bhagavan say that will show the way to liberation? Miksi Bhagavan sanoi, että se osoittaa tien vapautukseen? The more our mind is purified, the more clarity we will experience it. Eli mitä puhtaampi meidän mielemme on, sitä selkeämmäksi asiat näyttäytyvät. And that clarity of mind gained by this doing nishkarmiya karma for the love of God, that will enable us to understand that the only way to attain liberation is not by doing anything, but by just being, ceasing to do anything, just surrendering ourselves completely. Eli tämän mielen puhdistaminen ja sitten asioiden kirkastuminen, näkeminen, mistä on kyse, tavallaan auttaa meitä ymmärtämään, että vapautus ei tule tekemällä mitään, vaan oikeastaan puhtaasti vain olemalla. Then in the next 4 verses, Bhagavan talks about different types of nishkarmiya karma, but we can do for the love of God. Seuraavassa säkeistä, jossa Bhagavan puhuu, minkälaisia tekoja tai toimintaa pitäisi tehdä, mitkä on tämmöisiä pyyteettömiä rakkaudellisia tekoja. And he explains that each one is more effective than the previous one. Ja kertoo, että jokainen seuraava teko tai asia, mikä voi tehdä, on aina tehokkaampi tai puhdistavampi vaikutukseltaan kuin edeltävä. In this context, superior or more effective means it is more effective in purifying the mind. Eli niin kuin just sanoin, että parempi tai tehokkaampi siinä mielessä, että puhdistaa mieltä tehokkaammin. So in verse 4 he says, this is certain. Puja, japa, and dhyana are actions of body, speech, and mind, and in this order, each one is more effective than the previous one. Ja säkeessä 4 hän sanoi, että puja, japa ja dhyana on tässä nousevassa järjestyksessä tai syvenevässä järjestyksessä kuitenkin tekoja, jotka tehdään keholla tai mielellä. So any action we do by body for the love of God is puja. Eli kaikki teot, mitä teemme kehollamme rakkaudesta Jumalaa, on tätä pujaa, palvontaa. Actions that we do by speech for the love of God are japa. Ja sitten ne teot, mitä tehdään puheella, on sitä jappaa. And actions we do by mind for the love of God are dhyana, meditation. Ja meditaatiot ja dhyana on tietysti nämä, mitä tehdään mielellä. So in the next verse, verse 5, he talks about puja. Eli seuraavassa säkeissä 5 hän puhuu pujasta, tästä palvonnasta.
in Shaiva Siddhanta, which is a theistic system of philosophy in South India, it is said that Shiva, God, has 8 forms. Shaivismissa sanotaan Etelä-Intiassa, että what was the form of God? God 8 forms. Eli Jumalalla on 8 olomuotoa. In different texts, these 8 forms, there are slight differences in the way they're explained, but as a general rule, those 8 forms means. Eli niitä on monenlaisia variaatioita, mutta periaatteessa shaivismin mukaan on 8 erilaista muotoa Jumalalla. Firstly, the 5 elements. Ensiksi 5 elementtiä. Space, air, fire, water and earth. Eli avaruus, maa, tuli, vesi, ilma. Niin. In other words, the whole material universe. Toisin sanoen koko materiaalinen universumi. And then generally the next 2 are the sun and the moon. Ja seuraavat 2 ovat kuu ja aurinko. And the third one, the final one, the 8th one, is jivas. Jivas means souls, the living beings. Ja sitten 8. on jivat, eli yksilölliset sielut. So in other words, all forms, whether in sentient forms or sentient forms, all are forms of God. Eli toisin sanoen kaikki muodot, on ne hienojakoisia tai karkeampia muotoja, ne kaikki muodot ovat Jumala. So this is the idea in Shaiva Siddhanta. You have to worship, you have to look upon everything as God. Eli shaivismissa kaikki on ikään kuin Jumalaa, toisin sanoen. So Bhagavan says in that verse, worshipping, considering all the 8 forms to be forms of God, is good worship of God. Eli Bhagavan sanoo tässä säkeessä 5, että minkä tahansa näiden elementin palvonta on, toisin sanoen on Jumalan palvontaa, koska Jumala on kaikki nämä eri muodot. So Bhagavan gives an extremely broad definition of puja. Eli tällä tavoin Bhagavan antaa äärettömän lavean kuvan ja laajan kuvan, mitä kaikkea palvonta sisältää. Basically, any action you do for the love of God is a good puja. Eli periaatteessa siis kaikki toiminta, minkä tehdään rakkaudesta Jumalaa, on hyvää palvontaa. If you are, for example, concerned about global warming, and you look upon this world as a form of God, obviously you don't want this environment to be spoiled, so you try to live an eco-friendly life. Esimerkkinä vaikka just tämä globaalinen lämpötilan nousu on yksi esimerkki, että voidaan olla myös huolissaan tästä ja yritetään tehdä töitä, mitkä parantaa tätä ulkoista tai maailman tilannetta tällä tavoin globaalin lämpiämisen suhteen. Or for example, if you know about the plastic pollution in the oceans and how it's affecting all the marine life forms, you try to avoid using plastic, or you help to pick up plastic on the beach. Tai sitten vastaavasti tämä muovijäte on toinen iso ongelma maailmassa, että jos haluaa vaikka itse omilla ratkaisuilla vähentää muovin käyttöä tai sitten jopa puhdistaa rannikoita tai meriä, niin se on yksi tapa myös tehdä tämmöistä käytännön palvontaa työtä. Or maybe you're concerned about animal suffering, so you try to alleviate animal suffering. Tai sitten eläinten kärsimyksiä haluat lieventää ja auttaa eläimiä jollain tavalla. Or you're concerned about human suffering, so you try to alleviate human suffering one way or other. Tai sitten haluat helpottaa ihmisten kärsimystä tietysti tavalla tai toisella. So any action you do considering this whole world to be God is good puja. Eli toisin sanoen kaikki toiminta, jos ajatellaan, että kaikki on Jumalaa, niin on hyvää toimintaa, hyvää palvontaa. But this is the least effective way of purifying the mind. Tämä on kaikista vähiten mieltä puhdistava keino. More effective than that is japa. Sitäkin tehokkaampi on japa, eli suullinen palvonta. Why does Bhagavan say this? Because the actions by body are relatively gross. No, miksi Bhagavan sanoo näin? No koska keholliset toiminnot on melko karkeita. Actions by speech are subtler. Ja puhe on paljon hienovaraisempaa, hienosyisempää. Actions by mind are subtler. Ja mielellä vieläkin hienompia, syisempiä.
So always the subtler is the more powerful. Eli toisin sanoen, mitä hienommaksi mennään tässä palvonnassa, niin sitä tehokkaammaksi se muodostuu. So in the 6th verse, he talks about japa. Eli 6. säkeistössä Bhagavan puhuu japasta. There are different ways of doing japa. Sitä voi tehdä monella tavalla, siis on tätä Jumalan nimen toistamista esimerkiksi. So he briefly classifies the different ways of doing japa in order of their efficacy to purify the mind. Eli Bhagavan kertoo sitten eri tapoja siitä karkeimmasta tavasta ikään kuin toistaa Jumalan nimeä tai jappaa, harjoittaa siihen niin kuin hienosyisempään. So he says, rather than singing stotras, singing hymns in praise of God, doing japa is good. Joten sen sijaan, että laulaisi ääneen tiettyjä hymniä tai muita Jumalalle, Jumalan nimen toistaminen on hyvä, parempi. More than japa done aloud, japa repeated softly within the mouth is effective. Ja se, että äänekkäästi Jumalan nimen toistaminen, niin sitä parempi on hiljaa kuiskaten Jumalan nimen toistaminen. And more than japa done within the mouth, japa done by mind is effective. Ja vieläkin hienosyisempää kuin tämmöinen kuiskaamalla Jumalan nimen toistaminen on tietysti se, että omassa mielessään toistaa Jumalan nimeä. And that mental japa is one form of dhyana, of meditation. Ja tämä mentaalinen Jumalan nimen toistaminen on yksi meditaatiomuoto. So he's moving gradually from the grosser to the subtler. Eli pikkuhiljaa mennään niin kuin jostain karkeammasta tavasta hienosyisempään. And then in the 7th verse he says, rather than meditation that is often interrupted, uninterrupted meditation, like a stream or like the flow of ghee, in other words, an unbroken stream, that is good. 7. säkeistössä Bhagavan sanoi, että sen sijaan, että olisi tämmöinen väliaikainen, aina välillä katkeava meditaatio, niin vielä parempi olisi semmoinen jatkuvasti tapahtuva meditaatio. Hän vertaa sitä vaikka joen kulkuun tai tässä oli giin, eli tämmöisen voin liikkeeseen, tai usein on sanottu, että öljyn kaatamista, semmoinen tasainen virta. Why does he say that? Miksi hän sanoo niin? If we're meditating on God, and our meditation is often interrupted by thoughts about other things. Jos meditoimme Jumalaa ja meidän ajatuksemme vähän väliin katkeaa jonkun muun ajatuksen takia. That indicates that we're more interested in those other things than we are in God. Se kertoo siitä, että me ollaan enemmän kiinnostuneita näistä muista asioista, jotka tulee mieleen kuin Jumalasta. In other words, our love for God is still deficient. Eli meillä on vielä puutteellinen tämä rakkaus Jumalaa kohtaan. So the more uninterrupted our meditation is, that indicates the intensity of our love for God. Eli mitä vähemmän näitä katkeamisia tai tämmöisiä häiriötekijöitä on meditaatiossa, niin sitten se osoittaa meidän lisääntyvää rakkautta Jumalaa kohtaan. Because it's important to understand here, that is, when Bhagavan describes all these, in verse 3 he said, yes, in verse 3 he said, the nishkarmiya karma done for the love of God will purify the mind. Ja hän sanoi siis, Bhagavan sanoi alussäkeessä 3, että nishkarmiya karma, eli teot tehty vain rakkaudesta Jumalaan. So what is actually purifying the mind is not the action. Eli se, mikä sit oikeasti puhdistaa mieltä, ei oikeastaan ole se itse toiminta. It is the love for God and the desirelessness for other things with which the action is done that will purify the mind. Vaan se on pikemminkin rakkaus Jumalaa kohtaan ja se pyyteetön tekeminen, tekojen pyyteetön tekeminen on se pointti. Because all these actions can be done either for the love of God or for some kamyata purpose, for the desiring to get something from God. Koska kaikki nämä teothan voidaan tehdä joko rakkaudesta Jumalaa tai sitten vaan sen takia, että on jotain toiveita saada edelleen Jumalalta jotakin. Most people who do puja, japa and dhyana are not doing so just for the love of God. They want some benefit from it.
Ja useimmat ihmiset, jotka harjoittaa näitä Jumalan nimen toistamista tai tämmöisiä rituaalisia toimintoja tai meditaatioita, niin tekevät sen muista syistä kuin rakkaudesta Jumalaan. If you do japa, I will give you a mantra, and if you do japa of this mantra, you'll get concentration and you'll do very well in your exams. Eli jos annan sinulle tietyn mantran toistettavaksi, niin menestyt hyvin seuraavissa tutkinnoissa tai kokeissa. So like that, there's so many things people do. Or if you do meditation, it's a very good stress relief. Tai jos harjoitat meditaatiota, niin se on hyvä stressin poistaja. So this is all kamyata. Nämä on kaikki kamyata. Kamyata means you're doing the action for some benefit. Eli tehdään toimintoja jonkun hyödyn vuoksi. So, but what Bhagavan is talking here is about nishkarmiya karma. So it's not doing it for any benefit, but just for the love of God. Eli se, mistä Bhagavan tässä puhuu, on nishkarmiya karma, eli tekoja, joita tehdään vain ja ainoastaan rakkaudesta Jumalaan. So that love is the key to purifying the mind. Toisin sanoen rakkaus on avain mielen puhdistamiseksi. Because as I said earlier, the impurities in the mind are our vasanas. Eli koska se, mistä Michael aikaisemmin mainitsi tosiaan, ja mielen epäpuhtaudet on nämä meidän piilevät taipumukset tai halut. Which are all our likes, dislikes, desires, attachments in their seed form. Eli kaikki nämä toiveet, halut, mitä tahansa halutaan tai toivotaan, ne on niin kuin siemenasteella, semmoisessa piilevessä muodossa meissä. In other words, they're impurities in our will. Eli ne on meidän tahtomme epäpuhtauksia toisin sanoen. So just like those vasanas and the likes, dislikes, desires and so on that they give rise to are part of our will. Eli samoin kuin nämä on osa meidän tahtoamme, kaikki nämä toiveet, halut ja muut piilevät taipumukset. Bhakti means love, so it's also a part of our will. Joten bhakti tarkoittaa rakkautta ja se on myös osa meidän tahtoamme. So we're trying to turn our will away from the desire for other things to the love for God. Eli pyritään niin kuin suuntaamaan tämä rakkautemme muihin asioihin kohtaan, Jumalaan kohtaan ainoastaan. So actually all of spiritual sadhana is done at the level of the will. Eli itse asiassa kaikki henkiset harjoitukset tapahtuvat tahdon tasolla. That's why it is said purification of mind in Sanskrit. It's said called chitta suddhi. Chitta suddhi on sanskritin kielellä mielen puhdistamista. Chitta is sometimes a word that is sometimes used in a general sense to mean the mind. Chittaa käytetään myös joskus tarkoittavan ihan mieltä itseään. But more specifically, chitta means the will. Mutta ennen kaikkea chitta tarkoittaa tahtoa. That is, it is said that chitta is the storehouse of all the vasanas. Eli on sanottu, että chitta on kaikkien piilevien taipumuksen varasto. And vasanas are of two general types. Ja vasanoita, näitä piileviä taipumuksia on kahta luokkaa ikään kuin. There's vishaya vasanas, which is the inclination to experience anything other than ourselves. Eli on nämä piilevät vishaya-vasanat, piilevät taipumukset, eli meillä on sellainen tarve kokea jotakin muuta. And the other type of vasana is sat vasana. Ja toinen on sat-vasana, eli Sat means being. Eli sat tarkoittaa olemista. So sat vasana means the inclination to be. Eli sat-vasana tarkoittaa halua olla. In other words, it means the love to know and to be what we actually are. Eli rakkautta tuntea ja olla se, keitä oikeasti olemme. So satvasana is the seed of bhakti. Eli toisin sanoen satvasana on bhaktin siemen tai siemen. Okay, so I was just giving that as a general explanation. Coming back to the verses, as Bhagavan said in verse 7, rather than interrupted meditation, uninterrupted meditation is more effective. Eli palataksemme taas aiheeseen tai näihin säkeisiin, säkeistössä 7 Bhagavan sanoo, että parempi kuin semmoinen katkeava meditaatio, parempi kuin se on tämmöinen jatkuva meditaatio.
because as I said, uninterrupted meditation indicates the intensity of our love for God. Koska tämmöinen katkeamaton meditaatio osoittaa meidän rakkautta Jumalan kohtaan. So up to verse 7, Bhagavan has been talking about actions of body, speech and mind. Eikä aina 7. säkeistöön asti tässä Upadesa Undiyar-kirjassa ollaan puhuttu näistä eri toiminnoista, ennen kaikkea keholla, mielellä ja puheella ja äänellä. And all these actions are done considering God to be something other than ourselves. Ja nämä kaikki toiminnot tehdään sillä olettamuksella, että Jumala on jotain muuta kuin me itse. So the really important change in the path of bhakti is what he talks about in verse 8. Eli se tärkein pointti tässä, mitä kun puhutaan bhaktista, tulee ilmi seuraavassa säkeistössä tai säkeistössä 8. In verse 8 he uses two terms. Hän käyttää tässä 8. säkeistössä kahta termiä. Anya bhava and ananya bhava. Anya bhava ja Ananya bhava. Bhava in this context means meditation. Tässä kontekstissa bhava tarkoittaa meditaatiota. It can also mean an attitude, or it can also imply devotion. Se voi olla myös tarkoittaa asennetta tai jonkinlaista palvontaa, omistautumista. So anya means what is other. Anya tarkoittaa jotain muuta. So meditating on God or having devotion to God as something other than ourselves is anya bhava. Eli anya bhava on siis tätä kaikki, mikä on palvotaan Jumalaa jonain muuna kuin oma itsemme. So in other words, if we're meditating on a name or form of God, that name or form of God is something other than ourselves. Eli toisin sanoen, jos Jumala on joku nimi tai muoto, se on jotain muuta tietysti kuin me itse. So our devotion, our meditation is being directed away from ourselves towards some name or form. Eli meidän meditaatio tai keskittyminen on kohdistunut johonkin muuhun, eli johonkin nimeen tai muotoon. But with love for that name and form as God. Mutta se muoto tai nimi on niin kuin Jumalan muoto. Whereas ananya means what is not other. Ja ananya taas tarkoittaa sitä, mitä ei ole jotain erillistä. So ananya bhava means meditating on what is not other. Eli anya bhava tarkoittaa, että meditoidaan jotakin, joka ei ole eri kuin me. Ei implying what is not other than ourselves. Niin, eli ei eri kuin me itse. So what is not other than ourselves? Eli mikä sitten on, mikä ei ole eri kuin me itse? Only ourselves. Oma itsemme. So ananya bhava is a way of saying meditating on ourselves. Anya bhava on toisin sanoen tapa sanoa meditoimista itseämme kohtaan. So in that verse, what Bhagavan says is, rather than anya bhava, ananya bhava is best of all. Anya bhava on toisin sanoen paras näistä kaikista meditaation muodoista. And to make the meaning of ananya bhava very clear, Bhagavan adds a relative clause there. Ja tehdäkseen tämän anya bhavan entistä selkeämmäksi, Bhagavan on lisännyt erillisen lauseen tai lausekkeen tähän. He says, avanaham aham ananya bhava. That means ananya bhava in which he is I. Eli anya bhava, missä hän on minä. He is I means God is I. God is what is shining in our heart as I. Tarkoitan, että Jumala on minä, se mikä meissä sydämessä on minä. So when we come to that understanding that God is not something other than ourselves, God is that which is always shining in our heart as I. Ja kun päästään tähän, että Jumala ei olekaan mikään jotain muuta ja eriä kuin me, vaan Jumala on meissä oleva se itse, se minä. How do we meditate on God? Kuinka meditoimme Jumalaan? We meditate only on I. Meditoimme vain itseämme, sitä minää. Because we recognize that God is what is always nearest and dearest to us. Koska huomaamme, että tämä minä on kaikkein rakkain ja läheisin meille aina. God is our own self. Jumala on oma itsemme.
So why does Bhagavan say this is best of all? Miksi Bhagavan sanoo, että tämä on paras kaikista näistä vaihtoehdoista? Well, in the context where he's describing all these practices as each one is more effective than the other. He's referring to purification of the mind. Tässä kontekstissa Bhagavan siis nämä on niin kuin askelmia, että alimmasta ylemmälle ja aina kehittyneemmälle tasoille. So the implication is the most effective means to purify the mind is to meditate only on I. Niin näiden portaiden mukaan se ylin porras, kehittyneen muoto tässä meditaatiossa ja palvonnassa yleensäkin on meditaatio omaa itseään kohtaan. To meditate on nothing other than oneself. Meditoida vain minää tai itseään. So we can also take that best of all to mean this is the best of all types of bhakti. Se voidaan myös olettaa tai tulkita tarkoittavan, että paras bhakti. All the practices of bhakti, this meditating on oneself, in other words, atma vichara is the best of all types of bhakti. Eli kaikista eri bhaktin muodoista tämä itse tutkimus, atma vichara on kaikkein paras. And there is a verse in it's one of the it's a verse previously it wasn't included in any work, but later Sadhuam compiled all the miscellaneous verses that Bhagavan had written at different times, but which hadn't been included in any of his main works. Sadhuam compiled them as a work called Upadesha Tanipakal. That means separate verses of instruction. Sadhuam aikana sitten kokosi Bhagavan niin kuin erillisistä opetuksista oman kirjasen, mitkä ei aiemmin ollut sisältyneet mihinkään Bhagavanin aiempiin kirjoituksiin tai opetuksiin. Muun muassa tämä Upadesha Undiyarissa ei esiintynyt tätä lausetta. Upadesha Tanipakal, not Upadesha Undiyar. Yeah, I said that it's not involved in other. Yeah. Oh yeah, yes, right. So so there are 27 verses in that Upadesha Tanipakal. Tanipakalissa on siis 27 säettä. And in verse 15, what Bhagavan says is, säkeistössä 15 Bhagavan sanoo, he uses a Sanskrit term, atma anusantana. That means it means the same as atma vichara, self-investigation, atma anusantana. Atma anusantana tarkoittaa sama kuin atma vichara. And he says, atma anusantana aktu paramisa bhakti. That is, self-investigation is supreme devotion to God. Eli toisin sanoen itse tutkimus on sitä kaikkein ylintä Jumalan palvomismuotoa. Why? Miksi? Anma vai ison ullanal, because God exists as oneself. Koska Jumala on oma itsemme. So attending to ourselves is the highest form of devotion to God. Toisin sanoen keskittyminen ja huomioon pitäminen itseämme kohtaan on kaikkein kehittyneen tai korkein muoto, Jumalan palvonnan muoto tai rakkauden muoto. So Bhagavan implies the same thing in the next verse of Upadesha Undiyar, verse 9. Eli Upadesha Undiyar 9. säkeistö käsittää samaa asiaa. But Bhagavan also reveals something else very important in verse 9. Mutta siinä tulee esille myös Bhagavanilta esittää myös jotain muuta olennaista tässä säkeistössä. That is, so long as we are meditating on God as something other than ourselves, ja se on se, että niin kauan kuin meditoimme Jumalaa jonain muuna kuin oma itsemme, our attention is moving away from ourselves towards some name or form of God. Huomiomme myös siten siirtyy itsestämme johonkin muuhun, johonkin kohteeseen. So because our attention is moving away from ourselves, that is a mental activity. Ja koska meidän huomioon tällä tavoin siirtyy johonkin muuhun kohteeseen, se on mentaalista aktiviteettia.
meditation on anything other than ourselves is a mental activity. Mikä tahansa meditaatio, mitä tahansa muuta kohdetta kohtaa on mentaalista toimintaa. Even if you believe, no, God is formless, I won't meditate on any name or form, I just meditate on formless God. Ja vaikka kuvittelisit, että meditoin Jumalaa vaan muodottamana, että en mitään erityistä muotoa, vaan Jumala on muodoton, meditoin sitä. That belief that God is formless is just an idea. Ja se on myös vain yksi ajatus, että Jumala on ilman muotoa. So you're meditating on the idea that God is formless. Eli meditoidaan sitä ajatusta tai ideaa, että Jumala on ilman muotoa. That idea is something other than yourself. Tuo idea on jotain muuta kuin oma itsemme. So it is anyabhava. The attention is moving away from oneself towards something else. Joten se on aniabhava, eli huomiomme siirtyy tälläkin tavoin johonkin muuhun kuin itseemme. So meditation on anything other than ourselves is a mental activity. Joten kaikki tämä on mentaalista aktiviteettia ja toimintaa, kun huomiomme siirtyy johonkin muualle pois itsestämme. Whereas meditating on ourselves is not a mental activity. Mutta sen sijaan meditoiminen omaa itseä kohtaa ei ole mentaalista toimintaa. Because our attention isn't moving away from ourselves towards something else. Koska huomiomme ei siirry mihinkään muualle meistä itsestämme. It is just resting in its source. Se vaan lepää alkulähteessään. That is, we are the source of the attention. Me ollaan sen huomion kohde. When our attention is only on ourselves, the attention is resting in its source. Eli huomiomme lepää tässä itse lähteessä, omassa itsessään. So it is not a doing, but just a being. Joten se ei ole tekemistä, vaan olemista. We can also explain this in another way. Tämä voi esittää myös toisella tavalla. When we allow our attention to go away from ourselves towards other things, kun annamme huomiomme siirtyy pois itsestämme johonkin muihin asioihin, we are thereby feeding and nourishing ego. me tällä tavoin ruokimme egoa. That is, ego depends on attending to other things for its nourishment. Koska ego on riippuvainen, se saa ravintoa tästä huomion siirtämisestä muualle. So if instead of attending to anything other than itself, if ego tries to attend to itself, koska jos ego tahtoa tai ego keskittyisi itseensä, what happens? mitä tapahtuu? It subsides and dissolves back into its source. Se palaa takaisin lähteeseensä. This is explained by Bhagavan in verse 25 of Uludunapadu. Uludunapdun säkeessä 25 Bhagavan on selittänyt tämän asian. In that verse, Bhagavan describes ego as a formless phantom. Siinä säkeistössä Bhagavan tosiaan mainitsee, että ego on niin kuin muodoton haamu. It is formless because it's got no form of its own. Se on muodoton, koska egolla ei ole omaa muotoa. It's a phantom because it's got no substance of its own. Se on ikään kuin haamu, koska sillä ei ole mitään omaa substanssia. Substance means existence and awareness. Sillä ei ole mitään tietoisuutta itsessään. So since it has no substance of its own, it borrows its existence and awareness from Satchit, from pure awareness, pure being. Eli se on lainaa olemassaolonsa tästä Satchit, puhtaasta olemisesta, tai ego lainaa olemassaolonsa. And because it has no form of its own, it borrows the form of a body as itself. Ja koska sillä egolla ei ole muotoa, niin se lainaa muotonsa tästä kehosta. So ego is the false awareness, I am this body. Joten ego on toisin sanoen väärä käsitys itsestämme, minä olen tämä keho. In that mixture, I am this body, I am is pure awareness. Tässä sekoituksessa minä olen on puhdas tietoisuus. And the body is a form. Ja keho on tietysti se muoto. So these two are conflated. Nämä kaksi asiaa ikään kuin yhdistyvät tässä egossa. That is why ego is called Chit Jada Granti. Chit Jada Grantiksi kutsutaan sen vuoksi egoa. Chit means awareness. Chit on tietoisuus. Jada means what is not aware. Ja Jada on taas jotain, mikä ei ole tietoinen, tiedoton. And Granti means a not. Ja Granti on solmu. So
I am is chit. I am on toisin sanoen se minä olen on se chit The body is jada. ja keho on jada. When these two are entangled together as if they were one, Kun nämä kaksi asiaa yhdistyy ikään kuin yhdeksi, that knot is what is called ego. tätä solmukohtaa kutsutaan egoksi. So in verse 25, Bhagavan, as I say, in the last line of a verse, he describes ego as a formless phantom, but he begins that verse saying how this formless phantom comes into existence. Niin, eli vaikka Bhagavan tässä 25, säkeessä 25 toteaa, että ego on tämmöinen muodoton hahmo ikään kuin. Or it's not exactly true to say how it comes into existence. What is the nature of it? That is what happens when it comes into existence. Ja siinä mainittiin se, että kuinka se tulee esille, kuinka tämä ilmenee tämmöinen muodoton hahmo. Ja oikeastaan kerrotaan, mitä tapahtuu, kun tämmöinen ilmiö nousee. He says, grasping form, it comes into existence. Bhagavan sanoi, että tavoitellen muotoa se tulee ilmenee. That doesn't exactly mean by grasping form. It means as soon as it comes into existence, it grasps form. Eli toisin sanoen, heti kun ego nousee esille, se tarttuu johonkin muotoon. The two occur simultaneously. Ja nämä kaksi asiaa tapahtuu samanaikaisesti. So the very nature of the ego's coming into existence involves grasping form. Eli se, että egon luonteeseen kuuluu, että heti kun ego ilmenee, se ilmenee jonain muotona tai tarttuu muotoon. There Bhagavan is referring to our identification with the body. Tässä Bhagavan tietysti viittaa tähän meidän samaistumiseen kehoon. We can see this with the example of dream. Tämä on helppo nähdä esimerkiksi unennäössä. As soon as we begin to dream, we find ourselves as a body. Eli heti kun alamme nähdä unta, toteamme olevamme joku unikeho. So from the very outset of that dream, we have grasped the body as I. Eli heti kun uni alkaa, niin me ollaan jo valmiiksi joku tietty muoto, eli keho. And throughout the dream, we continue to experience that body as I. Ja koko sen unen ajan me koemme itsemme tuona kehona. And when we leave that dream and come to this dream, we leave that body and take this body to be I. Ja kun siitä unesta herätään, niin tulee tähän toiseen uneen ikään kuin, ja otetaan toinen keho käyttöön. So there is never a moment when ego exists without grasping a body as I. Eli itse asiassa ego ei ole missään vaiheessa olemassa ilman, että sillä on joku tämmöinen muoto, mihin se tarttuu tai samaistuu. So in verse 25, I say, he starts by saying, grasping form, it comes into existence. Eli säkeessä 25 Bhagavan sanoo, että tarttuen muotoon se ikään kuin luo oman olemassaolonsa. Then in the next sentence he says, grasping form, it stands. Ja pitäytymällä tässä tarttumalla tämmöiseen muotoon se pysyy tai on olemassa. And then he says, grasping and feeding on form, it flourishes abundantly. Tällä tavoin enemmän takertumalla jokin tiettyyn muotoon ego jatkaa ja tavallaan kasvaa. That is, first we grasp the form of the body as ourself. Eli ensiksi tartumme tämmöiseen kehon muotoon, jota pidetään itsenämme. And by continuing to grasp that form of that body, we sustain our existence, we stand. Ja koska tämä on jatkuvaa, minä olen tämä kehoajatus, niin se tavallaan vaan kasvamista, vahvistuu entisestään. And through the five senses of that body, we project and experience a world. Ja 5 aistimen kautta me sitten projisoimme koko tämän maailman. So our attention is constantly going out to this thing or that thing. We're constantly grasping forms in our awareness. Eli tietoisuudessamme tai tietoisuutemme kaiken aikaa hakeutuu ja tarttuu eri muotoihin. So Bhagavan says, grasping and feeding on forms. Eli Bhagavan sanoi, että tarttuen ja ruokkien itseään näillä eri muodoilla. That grasping of forms is what nourishes and sustains ego. Ja just tämä jatkuva takertuminen näihin muotoihin pitää yllä tätä egon olemassaoloa.
And since the ego cannot stand without grasping the form of a body as itself, Ja koska ego ei voi olla olemassa ilman tätä muotoa tai kehoa, in the fourth sentence he says, leaving one form, it grasps another form. niin seuraavaksi Bhagavan sanoi, että jättäen yhden muodon, ego ottaa itselleen jonkun toisen muodon. We see that when we wake up from a dream into the waking state, or when we go from the waking state into a dream, we leave one form, we grasp another form. Ja tämä on selvästi, meillä jokainen koetaan tämä, kun valvetilassa meillä on yksi keho, yksi muoto, kun vaivumme uneen, meillä on joku toinen hahmo tai muoto. Only in sleep we are not grasping any form. Ainoastaan syvässä unessa meillä ei ole mitään muotoa. So there's no ego in sleep. Eli toisin sanoen syvässä unessa ei ole egoa. But as soon as we begin to dream or come to this waking state, we first grasp a body as I. Mutta heti kun ne aletaan nähdä uneksia tai tulla tähän valvetilaan, niin ensimmäinen muoto, mikä havaitaan, on sitten se minä, eli kehoon tartutaan heti. And throughout the waking and dream states, our attention is constantly going away from ourselves towards other things, towards thoughts, feelings, perceptions, and grasping these things. Ja koko tänä aikana, kun ollaan valvetilassa esimerkiksi, niin meidän huomiomme on ulospäin suuntautunut ja koko aika pyritään tarttumaan eri asioihin ja huomio kiinnittyy koko aika ulospäin pois meistä. So ego depends for its seeming existence upon the forms it grasps. Joten egon olemassaolo perustuu niihin muotoihin, mihin se tarttuu. In other words, we seem to be ego only so long as we are attending to anything other than ourselves. Eli me toisin sanoen vaikuttaa siltä, että olemme ego niin kauan, kun me tartumme johonkin muihin asioihin kuin oma itsemme. When we're looking away from ourselves, we seem to be ego. Eli kun katsomme poispäin itsestämme, näytämme olevamme ego. But what happens if ego, instead of attending to other things, tries to attend to itself? Mitä tapahtuu, mitä käy, jos ego sen sijaan, että katsoo tai huomio on ulospäin siirtynyt, vaan ego kiinnittää huomion itsensä? That's what Bhagavan says in the next sentence of that verse. Teidinal otum pidikam. That means if sought, it takes flight. Siksi Bhagavan sanoo seuraavassa säkeistössä, että jos ego etsitään tai tutkitaan, niin se katoaa. There, if sought, is a metaphorical way of saying if ego investigates itself, if it tries to grasp itself. Niin tässä tämä etsiminen tarkoittaa pikemminkin huomioon kiinnittämistä, siirtämistä egoon itseensä. It will take flight. Se katoaa, häviää. In other words, it'll run away. Eli juoksee pois toisin sanoen. Why will it run away? Miksi se juoksisi pois? Because we seem to be ego only so long as we're looking at anything else. Koska me tuntuu, että me ollaan ego niin kauan, kun me katsotaan jonnekin ja huomioon on suunnattu jonnekin muun ulospäin. When we try to see what is this ego, Kun me yritämme ottaa selvää, mikä tämä ego on, we can't find anything. emme löydä mitään. Because ego is a formless phantom. Koska ego on muodoton haamu. It's neither got a form of its own, Sillä ei ole omaa muotoa, nor has it got any substance of its own. eikä sillä mitään omaa tietoisuutta kantaa olemassaoloa. So looking to see this ego is like looking very carefully at an illusory snake. Eli tämän egon tutkiminen tai huomioon kiinnittäminen ego on vähän sama kuin tämmöisen epätodellisen tai epätodellisen käärmeen tutkiminen. If we look carefully enough at what seems to be a snake, what do we see? Eli tosiaan tämä kuuluisa esimerkki siitä, jos polulla näkyvää käärmettä tutkitaan tarkkaan, niin mitä nähdään? We see only a rope. Nähdään vain köysi. So it was never a snake, it was always only a rope. Eli mitään käärmettä ei koskaan ollutkaan, vaan aina oli vain olemassa köysi. The snake was a mere appearance. Se oli vain joku ilmentymä, tämä käärme, ilmiö. It never actually existed. Sitä ei koskaan todellisuudessa ollut olemassa. Likewise, if we look at ourselves carefully enough, Samoin, jos tutkimme itseämme tarkoin, we will see that we are just pure awareness. me huomataan, että me ollaan pelkästään puhdas tietoisuus. So we were never ego. Emme koskaan olleet ego. We were always just pure awareness. Olimme aina puhdas tietoisuus.
So in summary, what Bhagavan implies in that verse 25 is that by attending to anything other than ourselves, ego rises, stands and flourishes. Eli säkeistössä 25 tosiaan tässä Ulla-Naapitussa Bhagavan sanoo, että kun ego tarttuu johonkin muuhun, se tai tavallaan ruokkii itseään. Whereas by attending to itself, it will subside and dissolve back into its source. Mutta kiinnittämällä huomioon itseensä, se ikään kuin katoaa tai palaa alkulähteeseensä. So if we understand this, then we will understand what Bhagavan is saying in verse 9 of Upadeshundya. Eli jos tämä ymmärretään, niin sitten ymmärretään, mitä Bhagavan sanoo Upadesha Undyan säkeistössä 9. That is, he begins this verse by saying, by the strength of meditation. Hän aloittaa säkeistön sanomalla meditaation voimalla. The meditation he's referring to here is the Ananya Bhava he was talking about in the previous verse. Se on se Anya Bhava meditaatio, mihin hän tässä viittaa, mikä aiemmin tuli esille. So here, by the strength of meditation, implies by the intensity and firmness of our self-attentiveness. Eli sen intensiteetin ja voimaan hän viittaa tässä, mikä kiinnitämme oma itsemme. Being in Satbhava. Olemalla Satbhavassa. Satbhava means the state of being. Olemisen tilassa. Which transcends bhavana. Mikä taas menee bhavanan toiselle puolelle, tuolle puolelle. Bhavana means meditation in the sense of imagination. Like when we're meditating on a name or form, we're meditating on some mental image. Eli mennään tämmöisen niin kuin tuolle puolelle tämmöisen mentaalisen kuvitelmien tai rakennelmien. So it transcends meditation, and that alone is supreme devotion, the nature of supreme devotion. Kun mennään kaikkien näiden mielikuvien tuolle puolelle, se on tätä ylintä palvontaa tai bhaktia. In other words, when we attend to ourselves, ego subsides and remains in the state of just being. Eli kun kiinnitämme huomioon itseämme, tämä ego palaa takaisin lähteeseensä. And that state cannot even be called meditation. Eikä sitä tilaa oikeastaan voisi kutsua meditaatioksi. Because meditation means a mental activity. Koska meditaatio tarkoittaa jotain mentaalista aktiviteettia. But it's not a mental activity, it's just a state of being. Kyse ei ole mistään aktiviteetista, vaan tosiaan olemisesta. So why does Bhagavan say that is parabhakti tattva, the nature of supreme devotion? Miksi Bhagavan sanoo, että se on tämmöinen palvonnan luonne tai muoto? Because when ego subsides and remains in the state of just being, that is the state of surrender. Koska kun ego palaa sinne oma alkulähteeseensä, niin se on silloin jäljellä vaan olemassaolo, oleminen. It has surrendered itself completely to God. Ja se ego on siten täydellisesti antautunut Jumalalle. To put it in theistic terminology. Teistisesti kerrottuna. And I'll just finish off with verse 10, because that's a conclusion to this series, and it also summarizes all the later verses. Bhagavan expresses very beautifully. He says, udita idatil odongirital. That means subsiding and being in the place from which one rose. Säkeistössä 10 Bhagavan sanoo kauniisti, vetäytyen ja olemalla siinä alkulähteessä, omassa alkulähteessään. That is when we turn our attention back towards ourselves, ego subsides. Eli kun kiinnitämme huomiomme itsemme, ego palautuu, tai miten se nyt sanoisikaan, palaa lähteeseensä. So when it subsides, where does it go back to? Eli minne se menee toisin sanoen? It goes back to the place from which it rose. Sinne paikkaan, mistä se alun perin tulikin. What is the place from which ego rises? Ja mikä se paikka sitten on? Only from ourself, our real nature. Omasta itsestämme, todellisesta luonnostamme. The pure awareness I am. Puhtaasta olomuodossa olemisesta minä olen.
So he says, subsiding and being in that place, in that pure awareness I am, from which one had risen as an ego. Olemalla tässä alkuperäisessä tilasta, missä tämä ego nousi. That is karma and bhakti. Se on karmaa sekä bhaktia. That is yoga and jnana. Se on sekä joogaa että jnanaa. That is what he implies here is, up to this verse, up to verse 7, he was describing the path of nishkarmia karma. Eli nishkarmia karma joogaa kuvattiin aina ensimmäisestä säkeistöstä tai kolmannesta säkeistöstä 7. säkeistöön. That karma came to an end in verse 8, because then the attention turns back to oneself, the ananya bhava. Ja sitten säkeistössä 8 ikään kuin tämä tekemisen jooga loppui, koska sitten me keskityttiin tähän mentaalisen puoleen, oma itsemme. So one thing important to note here in these verses, Bhagavan doesn't take karma yoga to be a separate path. Niin tässä on huomioitava se, että Bhagavan ei pitänyt karma joogaa jonain erillisenä polkuna. The preliminary stages of the path of bhakti, when we are taking God to be other than ourselves, and therefore we're doing actions by mind, speech, and body, that is karma yoga. Karma jooga on tämmöistä niin kuin valmistelevaa vaihetta ennen tätä bhaktia, eli rakkaudellista palvovaa Jumalaa kohtaan, palvontaa Jumalaa itseään kohtaan, niin tämä on tämmöistä tekojen kautta tapahtuvaa esivaihetta tai valmistelevaa vaihetta. But karma comes to an end when we turn our attention back to ourselves. Mutta karma päättyy siihen, kun kiinnitämme huomiomme itseemme. And that state in which we just remain as we are, that is the supreme devotion, as he said in the previous verse. That is the pinnacle of the path of devotion. Palvelun huippu on toisin sanoen Bhagavanin mukaan se, kun kiinnitämme huomioon itseemme ja palaamme näin ollen siihen omaan alkulähteeseemme, tai ego palaa alkulähteeseemme ja itse olemme, minä olen ja jälleen. So just subsiding and being in the place from which we rose, that is the culmination of the path of karma and the path of bhakti. Eli toisin sanoen pysymällä omana itsenämme siellä alkulähteessä, omassa alkulähteessämme, omana itsenämme, se on itse asiassa koko tämän karma-joogan ja bhakti-joogan kulminaatio, huipentuma. Then in the next 5 verses, which I'm not going to discuss in detail now, Bhagavan talks about the path of raja yoga. Raja-joogasta puhutaan sitten seuraavissa 5 säkeistöissä, mutta niihin Michael nyt ei paneudu sen tarkemmin. But he summarizes it obviously in just 5 verses. Näissä 5 säkeistössä tietenkin tämä kulminoituu sitten tämä raja-jooga. And he talks about one of the central practices of raja yoga, which is pranayama. Pranayama on tietysti se yksi olennainen kulmakivi tästä raja-joogassa. And he says, by pranayama, you can bring about a subsidence of the activity of the mind. Pranayama on hengitysharjoitus tietysti, jolla voi tiettyyn pisteeseen asti tietysti rauhoittaa mieli. But if you take it too far, you subside in layer. Mutta jos sen vie liian pitkälle, vaipuu ikään kuin semmoiseen unenomaiseen tilaan. Layer is a state like sleep. Niin kuin unen näkemistä. A temporary dissolution of mind. Semmoinen väliaikainen, tai niin kuin, voi olla niin kuin syvä unikin, mutta väliaikainen mielen poissaolo. So that is of no use for our spiritual progress. Eli siitä ei ole mitään varsinaista hyötyä meidän tällä henkisellä polulla ja edistymisellä. So if we calm down the mind by yoga, by pranayama, we should, before it subsides in layer, we should turn it back to the path of self-investigation. Eli tällaisella mielen rauhoittamisella on puolensa, mutta ennen kuin se menee tämmöiselle unenomaiselle uneksumiselle, meidän pitäisi kiinnittää huomioon takaisin tähän itsetutkimukseen tai tähän itseemme. That is what Bhagavan implies, what he implies in verse 14. Säkeistössä 14 viitataan tähän. And he says, if you direct the mind on the path of self-investigation, then it will die. Eli siinä Bhagavan sanoi, että jos kiinnitämme huomiota tähän suuntaan, me keskitymme tähän itsetutkimukseen, niin silloin tämä niin kuin, what happens then? That means it subsides and merges back into the place from which it rose. Ja, eli näin ego palaa siihen alkulähteeseen, mistä se nousikin. So subsiding and being in the place from which we rose, that is also the culmination of the path of yoga.
Joogankin kulminaatiopiste on itse asiassa ja huipentuma tämä, kun palataan tänne alkulähteeseen omaan itseemme. And the fourth and final part is the path of jnana. Ja viimeinen 4. polku on jhana. The path of jnana from beginning to end is about turning our attention back within to face ourselves alone. Jhanan koko alku ja loppu on pelkästään ja vain ainoastaan huomion kiinnittämistä siihen omalle alkulähteeseen. So it is the direct path. Se on toisin sanoen se suora polku. Because it directly brings about the subsidence of ego. Koska se suoraan johtaa tähän egon häviämiseen. So subsiding and being in the place from which we rose, in other words, just being as I am, that is also the culmination of the path of jnana. Eli tämäkin on jhanan tavallaan huipentuma, olla vain se minä olen siinä tilassa ilman, että ego nousee. So this is how Bhagavan does, I mean, the main theme up to verse 9 is about, verse 10 is a summary of the whole work, but up to verse 9, Bhagavan is talking about bhakti, about love. Eli tähän säkeistöön 9 asti oikeastaan Bhagavan puhuu rakkaudesta, bhaktista. And though that love may begin by expressing itself in the form of puja and japa and dhyana, Niin, mutta vaikka se rakkaus voisi ilmetä juuri näillä aiemmilla muodoilla, japalla tai pujalla, eli Jumalan palvelun eri toiminnoilla tai nimen toistamisella. It reaches its culmination in the path of vichara when we turn our attention back towards ourselves. Se saavuttaa huippunsa juuri tässä itsetutkimuksessa, jolloin kiinnitämme huomioon tähän vain omaan itseään. And thereby subside and dissolve back into our source. Ja siten palataan omaan alkulähteeseen. So what Bhagavan is emphasizing here implicitly is that love is the key to this path. Eli toisin sanoen se, mitä Bhagavan tässä korostaa itse asiassa kaiken aikaa, on, että rakkaus on avain tähän koko polkuun. That is, any of us who have tried even a little to put Bhagavan's teachings into practice, we will all have come across certain difficulty on the way. Eli kaikki me, jotka olemme kokeilleet kulkea tätä Bhagavanin polkua ja hänen opetuksia seurata, niin ollaan huomattu jokainen meistä huomaa tiettyjä vaikeuksia matkan varrella. Because our aim is to turn our attention back and attend to ourselves alone. Koska tarkoitushan on kääntää huomiomme takaisin itseemme, eikä mihinkään muuhun. But we have strong vishaya vasanas. Mutta meillä on vahvoja piileviä taipumuksia, vishaya vasanoita. That's inclination to go outwards and enjoy all these phenomena out here. Eli mennä ulospäin, suuntautua ulospäin ja nauttia näistä iloita kaikista eri asioista, mitä on maailmalla tarjota. To enjoy all the pleasure and pain that these things give us. Kaikki ne ilot ja surut ja murheet ja muut, mitä se tuo tullessa. However much trouble this world gives us, still our mind is going out to the world. Ja vaikka tämä maailma tuo meille niin paljon onnettomuutta ja kärsimystä, silti meidän mieli halajaa ulospäin kohti maailmaa. Because our vishaya vasanas are so strong. Koska meidän nämä piilevät taipumukset on tosiaan niin vahvat. So in order to follow this path successfully, we need great love. Joten jotta me voisimme kulkea tällä polulla menestyksellisesti, tarvitaan rakkautta. We need all-consuming love. Kaikki nielevää, kaiken kattavaa rakkautta. That is love that is so intense and so one-pointed that it swallows all our other desires. Se on niin suurta rakkautta, että kaikki muut halut ja toiveet sulavat siihen. So true bhakti is just that love to know and to be what we actually are. Eli todellinen bhakti on toisin sanoen rakkaus tuntea, keitä me olemme. The vishaya vasanas are the antithesis of that bhakti. Sen vastakohta on just nämä meidän piilevät taipumukset, vishaya vasanat. So to the extent to which we cultivate true love just to know and to be what we actually are, siinä määrin kun tätä kultivoidaan, tätä varsinaista rakkautta itseämme kohtaan, haluten tietää, keitä olemme. To that extent we will lose our vishaya vasanas, our inclination to experience other things, which are the seeds for all our likes, dislikes, desires and so on, will grow weaker. Siinä määrin meillä heikkenee sitten tietysti nämä piilevät
taipumukset, vishaya vasanat, eli nämä piilevät halut ja toiveet ja oma tahto, sitä mukaan heikkenee. That weakening of our vishaya vasanas is what is called vairagya. Ja vairagyaksi just kutsutaan tätä näiden halujen ja toiveiden heikkenemistä. Vairagya means the state of viraga. Se tarkoittaa viragan tilaa itse asiassa. Viraga means freedom from raga. Viraga tarkoittaa vapautta raagasta. Raga means passion or desire or love for anything other than ourselves is raga. Raga tarkoittaa kaikkea sitä intohimoa tai halua ja mihin tahansa muuhun oma itseämme. In Sanskrit, they often talk about raga dvesha. Raga dvaishasta puhutaan usein sanskritissa. Raga dvesha means, sometimes it's translated as love and hatred, but it's generally translated as likes and dislikes. Yleensä se käännetään tarkoittamaan asioista, joista pidetään tai ei pidetä. That is, vasanas are our inclinations, so they are like seeds. Eli tosiaan ne vasanat on ikään kuin siemeniä. So when they sprout, their first stage of development is as likes and dislikes. Eli kun ne alkaa itää, niin ensimmäiset muodot näistä piilevistä taipumuksista on nämä asiat, mistä pidetään tai mistä ei pidetä. And those likes and dislikes then grow into desires, attachments, fears, all these other things. Ja sitten nämä taas sitten nämä kasvavat taas tämmöisiksi haluiksi, toiveiksi ja muihin himoiksi ja haluiksi, joita halutaan. And they in turn give rise to all our other thoughts. Ja ne tietysti luo lisää muita ajatuksia. Including this whole universe. Mukaan lukien tämä koko universumi. According to Bhagavan, the whole of this world is nothing but our own dream. Bhagavanin mukaan koko tämä maailmaksi kutsuttu ei ole mitään muuta kuin oma unemme. And whatever we see in a dream is just a projection of our vishaya vasanas. Ja mitä tahansa me tässä unessa nähdään, on vain heijastuma meidän omista piilevistä haluista ja toiveistamme. So the vasanas are the seeds that give rise to all this. Eli nämä vasanat on nämä idut tai siemenet, mistä kaikki tämä sitten lopulta syntyy, ilmenee. So as I was saying, the bhakti and vairagya, though they're two terms, they're essentially referring to two sides of the same thing. Bhakti ja vairagya on periaatteessa kolikon kaksi eri puolta. So both, I mean, we need both. And the more we have bhakti, the more our bhakti grows, the vairagya will grow along with it. Eli kumpaakin tarvitaan. Mitä enemmän meillä on bhaktia ja rakkautta Jumalan kohtaan, sitä enemmän vähenee myös nämä piilevät taipumukset ja nämä halut ja toiveet. That is, the more our bhakti grows, the more our desire for other things will wane. Eli mitä enemmän rakkautemme, bhaktimme kasvaa, sitä vähemmän meillä on haluja ja toiveita mihinkään muihin asioihin. So this is how we surrender our will to the will of God. Tällä tavoin me ikään kuin luovutaan omasta tahdostamme ja vain Jumalan tahto jää jäljelle. So we need bhakti and vairagya in order to succeed in this path. Eli tällä Bhagavanin polulla tosiaan tarvitaan kumpaakin, sekä tätä vairagyaa, tätä kiinnikkeistä luopumista ja bhaktia, rakkautta. They are the keys to success in this path. Ne on avainasemassa tällä polulla menestymiseksi. That's why Bhagavan often said, bhakti is the mother of jnana. Sen takia Bhagavan usein sanoi, että bhakti on jnanan äiti. This is the path of complete surrender, of giving up everything. Tämä polku tarkoittaa kaikista luopumista itse asiassa. So why would we give up everything? It can only be for love. Otherwise there'd be no reason to give up everything. Miksi luopuisimme kaikesta? No ainoastaan rakkauden takia, minkään muun takia se tuskin onnistuisi. So how then do we cultivate this bhakti and vairagya? Miten sitten kehittää tätä tämmöistä vairagyaa ja bhaktia ylipäätään? The most effective means is this path of atmavichara. Tehokkain keino on tämä itsetutkimus.
That is, to succeed in this path of bhakti and vairagya, to succeed in this path of atma-vichara, self-investigation, we need bhakti and vairagya. Taas onnistuaksemme tässä itsetutkimuksen polulla tarvitaan vairagyaa, eli luopumista näistä kiinnikkeistä ja näistä sidoksista, ja tarvitaan myös bhaktia eli rakkautta. And to cultivate that bhakti and vairagya, we must try to follow this path of atma-vichara. Taas toisekseen, jotta nämä kaksi asiaa, vairagya ja bhakti, kehittyvät ja kasvavat, tarvitaan taas toisaalta itsetutkimusta. So how does this work? Ja miten tämä nyt sitten toimii? At every moment, we have a simple choice. Jokaisena hetkellä meillä on yksinkertainen valinnan mahdollisuus. Either we allow our mind to go outwards to attend to things other than ourselves, Joko annamme mielemme suuntautua ulospäin eri asioihin, mitä halutaan, or we turn our mind back and attend only to ourselves. tai käännetään huomiomme takaisin sisäänpäin vain itseemme. That is, every moment, either we're attending to ourselves or we're attending to other things. Eli jokaisena hetkenä itse asiassa keskitymme joko ulospäin suuntautuneena tai sitten itseemme. It's not quite a matter of either this or that. It's not quite so black and white. Se ei ole ihan ehkä näin mustavalkoista tietenkään. There are many shades of grey. On kaikki harmaan eri vaihtoehtoja, vivahteet tässä. Because when we start on this path, we are not able to turn our attention a full 180 degrees back towards ourselves. Tämä johtuu siitä, että kun tällä polulla aloitetaan, niin emme pysty heti kääntämään 180 astetta huomiota, eli sisäänpäin. So we turn our attention towards ourselves, but only partially. Joten tietysti tätä sisäänpäin kääntymistä tapahtuu, mutta vain osittain. So there we're somewhere in that shade of grey. Ja jossain siinä harmaiden eri alueella sitten liikkuu. We are trying to attend to ourselves, but we're not completely letting go of other things. Ja, eli me yritetään kyllä keskittyä tähän itseämme, mutta ei täysin kuitenkaan luovuta muista asioista. But the more we attend to ourselves, the more we are thereby cultivating that sattvasana, the inclination just to be. Mutta mitä enemmän tätä harjoittaa, niin sitä enemmän me kultivoidaan tätä halua pelkästään olla. That is bhakti. Se on rakkautta. And we are weakening our vishaya vasanas. Ja heikennämme sitten taas näitä piileviä taipumuksia. That is vairagya. Se on vairagya. That is the vishaya vasanas, as I say, vasanas means inclinations. Eli vasanat tarkoittaa näitä tosiaan piileviä taipumuksia. So why do we have such strong vishaya vasanas? Miksi meillä on näin voimakkaita piileviä taipumuksia? Because we've cultivated these vasanas in the path, in the past. Niin. Me ollaan kehitetty ja kasvatettu näitä niin paljon ja pitkään menneisyydestä. That every time we allow ourselves to be swayed by our vishaya vasanas and to go out to see this wonderful thing and that wonderful thing. Koska kaikki valveiluaika käytetään tähän, että me halutaan edelleen ruokkia ja mennä ulospäin eri kohteisiin ja eri toiveet haluja perään. We are nourishing and sustaining the vishaya vasanas. Me tavallaan ruokitaan ja pidetään yllä näitä piileviä taipumuksia. But every moment we turn and attend to ourselves, we are weakening them. Mutta kaikki ne hetket taas, kun käännetään huomiomme itsemme, niin nämä asiat, nämä piilevät omien taipumukset heikkenevät. So the vishaya vasanas are the main obstacle we're up against in this path of self-investigation. Eli tosiaan tämä suurin este tässä meillä on nimenomaan nämä vishaya vasanat, eli nämä piilevät taipumukset ja toiveet. So when Bhagavan wrote Nana, it was originally questions and answers. Bhagavan wrote it as an essay. Bhagavan alun perin kirjoitti tämän Nana, kuka minä olen, esseen muotoon. He wrote it as an essay consisting of 20 paragraphs. Se sisälsi 20 säettä tai jaetta. And 2 of those paragraphs are devoted entirely to this subject of vishaya vasanas and how we can overcome vishaya vasanas by atma-vichara. Ja 2 näistä jakeista on täysin omistettu nimenomaan tälle, että kuinka näiden vishaya vasanoiden kanssa, tai kuinka niitä heikennetään. And these 2 paragraphs are right at the heart of Nana.
No ihan tämän nanar, kuka minä olen teoksen ihan sydän tai keskiössä. That is, they are out of the 20 paragraphs, they're paragraphs 10 and 11. Eli just 20 säkeistä ne ovat säkeet 10 ja 11. So indirectly, Bhagavan is indicating to us this is the heart of what this path of self-investigation is all about. Eli itse asiassa tässä niin kulminoituu Bhagavan ikään kuin näyttämään, että tässä keskiössä on tämä kulminoitumispiste, mistä on kyse tässä itsetutkimuksessa ja tässä polussa. These two paragraphs are so important. I will end this talk by talking about these two paragraphs, and then we can come to questions and answers. Eli hän käy läpi tämän 10 ja 11 säkeen tästä Nannar, kuka minä olen teoksesta, ja sen jälkeen sitten on mahdollisuus esittää kysymyksiä. What he says in paragraph 10 is, säkeistössä 10 Bhagavan sanoo, in the first sentence, even though Vishaya vasanas, which come from time immemorial, arise in countless numbers like ocean waves, they will all be destroyed when Swarupa Dhyana increases and increases. Vaikka Swarupa Dhyana... Would you like me to read it in smaller sections? Yeah, maybe, yeah. Please. Okay. Even though Vishaya vasanas, which come from time immemorial, rise in countless numbers like ocean waves. Vaikka niin kuin aallot nousevat ja laskevat ja aina tulee uusia aaltoja, vaikka näitä piileviä taipumuksia tulee tauottaa ja uudestaan. They will all be destroyed. Ne kaikki tulevat hävitetyksi. When Swarupa Dhyana increases and increases. Kun Swarupa Dhyana kasvaa ja kasvaa. Swarupa Dhyana. Swarupa means our real nature. Swarupa tarkoittaa meidän todellista luonnetta. In other words, what we actually are. Eli toisin sanoen, keitä me oikeasti olemme. And dhyana means meditation, contemplation, or attention. Ja dhyana tarkoittaa sitten meditaatioita tai keskittymistä, huomion keskittämistä. So Swarupa Dhyana means self-attentiveness. Joten Swarupa Dhyana tarkoittaa itsen huomioimista itse asiassa. So it's another synonym that Bhagavan uses to describe the practice of Atmavichara. Eli se on taas synonyymi itse tutkimukselle toisin sanoen. So he said all the Vishaya vasanas will be destroyed when Swarupa Dhyana increases and increases. Eli itse tutkimuksen myötä kaikki nämä piilevät taipumukset ja toiveet tai halut tulevat katoamaan sen avulla. What he implies by increases and increases is increases in depth, intensity and duration. Ja tietysti tässä kasvamisella, itse tutkimuksen harjoituksen kasvaminen viittaa siihen intensiteettiin ja siihen asian syvenemiseen jatkuvan harjoituksen takia. That is, the more we cling to self-attentiveness, the more the vasanas will be weakened, is the implication. Eli mitä enemmän kiinnitämme huomioon tähän todelliseen itseämme, sitä heikommaksi nämä piilevät taipumukset käyvät. And then in the second sentence of this paragraph, he says, without giving room even to the doubting thought, destroying so many vasanas or dissolving so many vasanas, is it possible to remain only as Swarupa? Ja ilman, että vajotaan tähän tämmöiseen epätoivoon tai epäilyyn, että näin monien vasanoiden piilevien taipumuksen tuhoaminen ja sen omana itsenä oleminen. So instead of giving room to even such thoughts, he says, it is necessary to cling tenaciously to self-attentiveness. Eli ei anneta, toisin sanoen, jos nyt suoraan kääntää, että ei anneta näille epäilyksille edes sijaa, pystytäänkö nämä kaikki piilevät taipumukset edes voittamaan tai hävittämään, vaan entistä enemmän vaan keskitytään tähän itsetutkimuksen harjoittamiseen. What this implies is that if we cling to self-attentiveness firmly,
we won't give room to the rising of any other thoughts. Eikä toisin sanoen mitä kiinteämmin ja mitä intensiteevimmin, miten voimakkaammin, sanotaan näin, kiinnitämme huomiota tähän itseemme, harjoitamme itse tutkimusta, niin sitä vähemmän on tilaa tai sijaa näille piileville taipumuksille. That is when we see the strength of our vishaya vasanas, how much they keep on pulling our mind outwards, we may think, oh, this is hopeless. How can I ever succeed? Niin kuin tässä me huomataan, että kun näitä toiveita ja piileviä taipumuksia tuntuu olevan loputon määrä, että miten tästä ikinä pystyy selviämään voittajana, niin kuin sanotaan. But Bhagavan says, don't give room for such thoughts. Mutta Bhagavan sanoi, että ei pidä antaa moiselle ajatukselle sijaa. Just cling on to self-attentiveness. Keskity vain tähän itse In other huomioon. words, try your best. Eli yritä parhaasi. If we sincerely try, we will eventually succeed. Jos me vilpittömästi yritämme, lopulta me onnistumme. And then in the third and final sentence of this paragraph, he says, however great a sinner one may be, Ja sitten tässä kolmannessa lauseessa tässä säkeistössä sanotaan, että olipa ihminen miten suuri syntinen tahansa, instead of lamenting and weeping, I am a sinner, how am I going to be saved? sen sijaan, että valitetaan ja murehditaan, olen syntinen ja kuinka minä voisin pelastua. If one completely rejects the thought that one is a sinner, Jos kerta kaikkiaan hylkäämme koko itse ajatuksen, että olemme ylipäätänsä syntisiä, and is zealous or steadfast in self-attentiveness, ja sen sijaan määrätietoisesti keskittyisimme itseemme, one will certainly be reformed. pelastumme ihan varmasti. In other words, this is an assurance we'll certainly be saved if we follow this path. Eikä toisin sanoen pelastumme varmasti, jos kuljemme tätä polkua. It doesn't matter how many great sins we may have done in the past. Sillä ei ole mitään merkitystä, miten suuria ja miten paljon syntiä olemme ennen tehneet. The idea, I have done sins, I am such a great sinner, these are just thoughts in the mind. Koska nämä on pelkkiä ajatuksia, minä olen syntinen, minä olen tehnyt niin paljon syntiä, nämä on pelkkiä ajatuksia mielessä. So we shouldn't give room for such thoughts. Semmoiselle ei pitäisi antaa lainkaan sijaa. We should just cling firmly to self-attentiveness. Pitäisi vaan keskittyä tähän itsen huomioon. If we do so, we will certainly succeed. Näin tehden menestymme varmasti. And then in the next paragraph, he continues the same subject about vishaya vasanas. Seuraavassa säkeessä 11 hän jatkaa samalla teemalla. In the first sentence, he says, as long as vishaya vasanas exist in the mind, Hän sanoi ensimmäisessä lauseessa, niin kauan kuin näitä piileviä taipumuksia on mielessä, so long is the investigation who am I necessary. niin kauan on jatkettava harjoitusta, kuka minä olen. I'll just explain this a little. That is, it is the very nature of ego to have vishaya vasanas. Hieman avataan tätä asiaa. Egon luonteeseen kuuluu nämä tämmöiset piilevät taipumukset. Because as Bhagavan said in verse 25 of Uludunaptu, which I spoke about earlier, the nature of the mind is to be always grasping form. That means always attending to things other than itself. Niin kuin tuossa aikaisemmin puhuttiinkin säkeessä 25 Uludunapdussa, että Egon luonteeseen kuuluu aina tarttua johonkin muuhun kuin itseensä, eli johonkin kohteeseen tai muotoon. And our inclinations to attend to other things are what are called vishaya vasanas. Ja nämä meidän taipumukset tosiaan tarttua muihin asioihin ulkopuolella itseämme on just nämä vishaya vasanat. So he says here, as long as vishaya vasanas exist within the mind. Eli niin kauan kuin näitä piileviä taipumuksia, vishaya vasanoita on mielessämme. So what does this imply? Mitäs tämä nyt sitten, mihin tämä viittaa? How long will vishaya vasanas exist in the mind? Kuinka kauan nämä vishaya vasanat sitten ovat olemassa?
So long as ego survives, it will have Vishaya vasanas. Niin kauan kuin ego on olemassa ja voi hyvin, niin kauan näitä on näitä piileviä taipumuksia. So the implication here is, so long as there is ego, so long as we're aware of anything other than ourselves, so long the investigation who am I is necessary. Eli niin kauan kuin näitä taipumuksia on, niin kauan kuin on sellainen ego on olemassa, itsetutkimusta on harjoitettava. So we must continue investigating ourselves until we're no longer there to investigate anything. Eli itsetutkimusta harjoitetaan niin kauan kuin emme enää ole sitä harjoittamassa. Until we dissolve permanently back into our source and just remain as pure awareness. Ennen kuin palaamme takaisin sinne alkulähteeseemme. Awareness that is never aware of anything other than itself. Ja ollaan tietoisia vain itsestämme. Until then, this investigation is necessary. Siihen saakka tätä itsetutkimusta on harjoitettava. And then he goes on to say in the next sentence, as and when thoughts appear, seuraavassa lauseessa hän sanoo, silloin kun ajatuksia nousee, then and there it is necessary to annihilate them all by vicharana. Sillä nimenomaisella hetkellä on tutkittava tai harjoitettava tätä harjoitusta ja ikään kuin kysyttävä, mistä ne ajatukset nousevat ja kenen ajatuksia ne ovat. In the very place from which they arise. Juuri silloin, kun ajatuksia syntyy. What does he mean by in the very place from which they arise? Mitä se tarkoittaa, että juuri sillä hetkellä, kun ajatuksia nousee? That is, vasanas sprout as thoughts. Se tarkoittaa sitä, että nämä piilevät taipumukset tulee esille ajatuksina. If we allow our attention to follow those thoughts, jos sallimme huomiomme seurata näitä ajatuksia, we are under the sway of our vasanas. Me ollaan näiden taipumuksien armolla, piilevien taipumusten armoilla ikään kuin. So we shouldn't allow our mind to go away from ourselves, our attention to go away from ourselves. Eli huomio pitäisi pitää meissä omassa itsessämme eikä päästää sitä menemään ulospäin. If we cling to self-attentiveness so firmly that we are not swayed by our vishaya vasanas, in other words, that we don't allow our attention to go away towards anything else. Jos pystymme pitämään huomiomme niin tiukasti kiinni tässä itsessämme, emmekä anna näiden piilevien taipumuksien viedä meitä ulospäin ajatusten muodossa. That is what Bhagavan means by annihilating all the thoughts in the very place from which they arise. Sitä Bhagavan tarkoittaa, että juuri siinä ja nyt, kun ajatus nousee, niin ei seurata ajatuksia, anneta niiden viedä meitä ulospäin, vaan pysytään kiinteästi omassa itsessämme. That is, thoughts arise only in our awareness, in our view. Siis ajatuksiahan syntyy ainoastaan meidän tietoisuutemme, olemme niistä tietoisia. So they cannot appear unless we attend to them. Joten niitä ei oikeastaan voi syntyä, ellei me huomioida niitä. So if we attend to ourselves, jos keskitymme vain itseemme, so firmly that we don't allow our attention to go away towards other things, niin tiiviisti, että me päästä huomiota menemään ulospäin muihin asioihin. As soon as the vishaya vasanas sprout as thoughts, they will be destroyed then and there. Eli heti kun tämmöinen piilevä halu tai toive nousee esille ajatuksena, se haihtuu saman tien. It's just like if seeds are in the ground, if they try to sprout and there's no water, they'll very quickly shrivel and die. Niin, vähän niin kuin siemenet tosiaan, jos siemenet on maassa, mutta niille ei anneta vettä, niin ei ne siitä kasva mihinkään, ne vaan kuolevat pois. So vasanas are the seeds and the thoughts are the sprouts. Niin, eli vasanat on näitä pidotaipumukset, on näitä siemeniä, ja nämä ajatukset ovat näitä ituja, tai mikä nousee sitten näistä siemenistä. And our attention is the water on which they depend for their survival. Ja huomiomme sitten on ikään kuin se vesi, mikä on olennaista, jotta ne yleensä pystyy olemaan olemassa tai kasvamaan. So if we attend to ourselves so keenly, but we don't give room for our attention to go away towards anything else. Eli jos me pidämme huomiomme itsessämme niin tiivisti, että me päästä sitä menemään muihin kohteisiin, they will all be destroyed. kaikki katoavat ja häviävät tällä tavalla.
That is Bhagavan's path is such a simple path, and it is so clear. The way he explains it here, we can understand the process so clearly what is happening. Bhagavanin polku on tässä mielessä todella yksinkertainen, koska tällä tavoin me nähdään, kun tarkkaavasti mietimme, niin me nähdään, mikä tämä prosessi syntyy, kuinka tämä tapahtuu ja miten se on niin kuin estettävissä. Or at least what would be happening if we were clinging firmly to self-attentiveness. Ainakin teoriassa näin tapahtuisi, jos kiinnittäisimme huomiota tosiaan vain itseen. So that is the first two sentences. Then in the third sentence, he talks about vairagya. Ja sitten kolmannessa lauseessa hän puhuu tästä vairagyasta. He gives a very beautiful definition of vairagya. Hän antaa hyvin kauniin kuvauksen siitä. He says, not attending to anya, that means to anything other than ourselves, is vairagya. Vairagya on sitä, että ei anneta huomioon kiinnittyä mihinkään muuhun. And he uses another term, nirasa, Nirasa on toinen termi, mitä hän käyttää tässä. which means the same as vairagya. Se tarkoittaa itse asiassa samaa kuin vairagya. That asa means desire, Asa tarkoittaa halua, nirasa means desirelessness. ja nirasa tarkoittaa tietysti haluttomuutta tai ilman halua. So vairagya and nirasa are two synonyms. Periaatteessa ne on synonyymejä keskenään nämä kaksi sanaa. So the whole sentence is, not attending to anything other is vairagya or nirasa. Eli virassa tai viragya on sitä, että ei kiinnitä huomiota mihinkään muualle toiseen. That is, vairagya and nirasa are both the opposite of desire. Eli ne on itse asiassa halun ja toiveiden vastakohtia kummatkin. It is desire that makes us attend to things other than ourselves. Koska se on nimittäin halu, mikä saa meidät haluamaan jotain muita asioita. And the seeds of those desires are vishaya-vasanas. Ja vishaya-vasanat tosiaan nämä siemenet, näistä siemenmuodossa nämä meidän halut ja toiveet. So if we truly have vairagya or nirasa, freedom from desire, we will not attend to anything other than ourselves. Jos meillä olisi tämä vapaus näistä, olisimme vapaita näistä toiveista ja pienemmistä taipumuksista, niin emme suuntautuisi ulospäin mihinkään näihin muihin asioihin. And in the next sentence, he says, not leaving or letting go of oneself is jnana. Ja jhanaksi sanotaan sitten seuraavassa lauseessa sitä, että pysytään omana itsenä eikä salita mielen tai huomioon ennen kaikkea mennä pois itsestämme. That is, the way these two sentences are constructed in Tamil, they're a beautiful pair. Ja tamiliksi tämä on todella kaunis pari, tämä säkeistöt 10 ja 11. That is, he's contrasting the two. Not attending to anything else is vairagya. Hän tavallaan heijastaa näillä kahdella toisiaan. Vairagya on sitä, että ei kiinnitä huomiota mihinkään toisaalle. And not leaving oneself is jnana. Ja sitten jhana on taas se, että ei poistu itsestä, tai siis huomio ei poistu omasta itsestä. So not leaving ourselves means not ceasing to attend to ourselves. Eli se, että ei salita huomioon poistua itsestämme, on se, että pysytään kiinni itsessämme. If we attend to ourselves so keenly that we don't leave ourselves, jos pysytään niin tiivisti tässä itsessämme, ettemme siitä poistu, we are thereby not attending to anything else. Emme näin ollen keskity mihinkään tai kiinnitä huomiota mihinkään muuhun. So in the next sentence he says, in truth, these two are just one. Seuraavassa lauseessa hän sitten Bhagavan toteaakin, että periaatteessa nämä kaksi tarkoittaa yhtä ja samaa asiaa. These two means vairagya and jnana. Nämä kaksi tässä tietysti viittaavat vairagyaan ja jhanaan. Jnana is not leaving ourselves. Jhana tarkoittaa, että ei poistuta omasta Vairagya is not attending to anything else. Ja vairagya, että emme kiinnitä huomiota mihinkään muuhun. So they have one and the same thing. Joten kyse on yhdestä ja samasta asiasta. And then in the next sentence, he gives a beautiful analogy to emphasize the importance of vairagya. Seuraavassa lauseessa hän sitten antaa tämmöisen kauniin esimerkin tai vertauskuvan tästä asiasta. The analogy he gives is, hän kertoo seuraavaa vertausta.
Just as pearl divers tying stones to their waists and sinking pick up pearls that are found at the bottom of the ocean. Mä niin kuin helmen kalastajat, kun ne sitoo painovyön uumalle ja sukeltavat syvälle mereen poimiakseen helmen meren pohjasta. Likewise, Samoin each one sinking deep within oneself with vairagya vairagyan kiinnittymättömyyden avulla, kun sukellamme syvälle itseemme, may attain the pearl of self. voimme löytää nähdä tämän itsen helmen. That is, here Bhagavan is comparing vairagya to the stones that pearl divers tie to their waist. Tässä se vairagya on vertauskuvallisena nämä kivet tai painovyö, mikä on vyötäisillä, jolla päästään näihin syvyyksiin. Without tying stones to their waist, pearl divers cannot sink deep enough to reach the bottom of the ocean. Koska ilman näitä painovyötä on mahdotonta sukeltaa tarpeeksi syvälle merelle. Likewise, without firm vairagya, we cannot turn our attention back to ourselves deeply and keenly enough to know what we actually are. Eli sen takia ilman vairagyaa me emme pääse tarpeeksi syvälle itseemme, jotta voisimme kiinnittyä tähän itseen. And it's important to remember that whatever Bhagavan says about vairagya, by implication it means bhakti and vairagya. Se tarkoittaa, mitä tahansa Bhagavan sanoo vairagyasta, se tarkoittaa periaatteessa vairagyaa ja bhaktia. Because bhakti and vairagya are inseparable. Koska ne on erottumattomat toisistaan. So in order to succeed in this path, we need great love. Joten onnistuksemme tällä polulla tarvitaan suurta rakkautta. To know ourselves. Tuntea itsemme. And intense vairagya, freedom from desire to attend to anything else, to experience anything else. Ja suurta riippumattomuutta haluta mitään muita asioita tai olla kiinnittymättä mihinkään muihin asioihin. So all that Bhagavan is asking us to do is to try as much as possible to cling firmly to self-attentiveness. Eli se, mitä Bhagavan tässä toivoo meidän tekevämme, on kiinnittyä niin paljon kuin pystymme tähän omaan itseemme. Nothing else is necessary. Mitään muuta ei tarvita, kun tämä huomioon keskittyminen itse. Because if we cling firmly to ourselves, that is bhakti and that is vairagya. Koska jos kiinnitämme tarpeeksi voimakkaasti huomioon itseemme, se on bhaktia ja vairagyaa samassa. So in the next sentence he says, if one clings fast to uninterrupted swarupa smarana means self-remembrance. Eli jos kiinnitän, seuraavassa lauseessa Bhagavan sanoo, että jos kiinnitämme tarpeeksi tähän, what was the last word? If one clings fast to uninterrupted self-remembrance. Ja keskittyy tähän taukoamattomaan itse muisteluun oikeastaan, voisi sanoa. Until one attains swarupa. Ennen kuin saavutetaan tämä swarupa. Swarupa means our own real nature. Mikä meidän todellinen luontomme toisin sanoen. Adu Andre podum, that alone is sufficient. Vain se on välttämätöntä ainoastaan. Swarupa smarana literally means self-remembrance. Tämä swarupa smarana kirjaimellisesti tarkoittaa itsen muistamista. It's another way of saying self-attentiveness. Toisin sanoen itsen huomioimista voisi sanoa toisella tavalla. So all we need to do is try more and more and more to cling to self-attentiveness. Eli se, mitä meidän tarvitsee oikeasti sitten tehdä, on vaan enemmän kiinnittää huomiota tähän itseemme. That alone is sufficient. Se on riittävä. Nothing else is necessary. Mitään muuta ei tällä polulla tarvita. We don't need any pujas or japas or dhyanas or pranayama or meditation or tantras or mantras or anything. Ei tarvita mitään pujaa ja mantroja ja jaappoja, eli Jumalan nimen toistamisia, hartauden harjoituksia, meditaatioita tai mitään näitä muita perinteisiä henkisiä harjoituksia.
We don't need to read lots and lots of books. Meidän ei tarvitse lukea suuria määriä kirjoja. We don't need to consider lots of philosophical arguments. Eikä tarvitse argumentoida tai väitellä filosofisilla kysymyksillä. All we need to do is cling to self-attentiveness. Meidän tarvitsee vain tarttua voimakkaasti tähän, tai huomioimme siirtää vahvasti tähän itsemme. But so long as we cling to self-attentiveness, the vasanas will continue coming. Mutta siitä huolimatta näitä piileviä taipumuksia jatkaa tulemistaan siitä huolimatta, että tartumme kiinni itsemme. But we can overcome all those vasanas only by clinging to self-attentiveness. Mutta näiden piilevien taipumuksen ainut tapa voittaa ne on juuri tämä tiukka huomioiminen, itsen huomiointi. So Bhagavan concludes these two paragraphs about vasanas with the final two sentences. He gives it an analogy. Lopuksi Bhagavan antaa kahdessa viimeisessä lauseessa tämmöisen esimerkin tai esimerkin vertauksen. He doesn't say anything except the analogy, so we have to infer what this analogy means. Me täytyy tulkita, mitä tämä vertaus nyt sitten mahdollisesti tarkoittaa. But it's very clear in the context what the analogy means. Mutta aika selkeä, mitä se tarkoittaa. What he says is, so long as enemies are within the fortress, se, mitä Bhagavan sanoi, että niin kauan kuin vihollisia on linnakkeessa, they will be continuously coming out from it. Ne tulevat jatkuvasti ulos sieltä linnakkeesta. If one is continuously cutting down all of them, sen sijaan, jos me jatkuvasti niitä tuhoamme sitä myötä, kun ne tulevat esille, as and when they come, silloin kun niitä ilmenevät, the fortress will be captured. Lopulta valloitamme tämän linnoituksen. So what does this analogy mean? Eikä mitä tämä vertaus nyt sitten tarkoittaa? The enemies are the vishaya vasanas. Nämä vishaya vasanat, piilevät taipumukset, on näitä vihollisia. The fortress is our own heart. Tämä linnoitus on tietysti oma sydämemme. That is, we can explain it in this way. Ego is like the commander-in-chief. No, tämä voi esittää myös niin, että ego on tämä komentaja, päällikkö. The vishaya vasanas are its army. Ja vishaya vasanat on tietysti piilevät taipumukset, on tämä armeija, sotilaat. Our aim is to kill ego. Tarkoituksemme on tappaa ego. But how can we kill ego so long as it's surrounded by its powerful army? Mutta miten ego voi tappaa tässä vertauksessa, kun se on niin voimakkaan armeijan ympäröimä? So in order to capture this ego and execute it, jotta voidaksemme vangita tai saada vangituksi tämä ego ylipäätänsä, we need to greatly weaken its army. Meidän täytyy heikentää egon armeijaa voimakkaasti. By cutting down the soldiers as and when they come. Eli tuhoamalla nämä sotilaat, hävittämällä nämä sotilaat sitä mukaan, kun niitä ilmenee. So this ego and its army of vasanas have captured a fortress. Joten tämä ego ja sen armeija on ikään kuin vallannut tämän linnakkeen. What is the fortress they've captured? Mikä se linnake on, minkä on valotettu? They've captured our own heart. Ne on vallottaneet oman sydämemme. They have no business to be there at all. Niillä ei ole mitään asiaa siellä olla alueellakaan. So we need to recapture our heart from them. Ja meidän täytyy toisin sanoen uudelleen valloittaa oma sydämemme. So in order to capture the fortress, we need to besiege it. Joten meidän täytyy ottaa se haltuun, jotta ennen kuin voitamme sen takaisin. So long as we're besieging the fortress, niin kauan kuin tätä ikään kuin hävitetään tätä linnoitusta, the enemy have to keep on coming out. Vihollisen täytyy ja tulee ulos. Why do they have to come out? Miksi niiden täytyy tulla ulos? Because they've got no food and water in the fortress. Niin, koska siellä on rinnakkeesta on loppunut ruokaa ja juoma. If they don't come out, they'll starve. Jos ne ei tule ulos sieltä linnakkeesta, ne näyttävät nälkään. So they come out to forage for food and water.
joten ne tulevat ulos linnakkeesta saadakseen vettä ja ruokaa. What is the food and water on which they survive? Mikä tämä on tämä vesi ja ruoka, minkä takia, millä ne pysyy elossa? Our attention. Meidän huomiomme. So how do we cut them down? Eli no, miten me sitten tuhoamme nämä sotilaat? By attending to ourselves so keenly that we thereby don't allow our attention to be swayed away from ourselves by them. Eli keskittymällä huomiomme niin tiivisti omaan itseemme, että emme anna näiden sotilaiden, eli näiden vaasanoiden viedä meidän huomiota. So we besiege the fortress by being self-attentive. Eli valloitamme takaisin ja valloitamme tämän linnoituksen omalla huomioimalla itseämme. And for our siege to be effective, in order to be victorious, we have to cut them down as and when they come. Ja ollaksemme voitokkaita tässä taistelussa, meidän on tosiaan hävitettävä nämä sotilaat sitä mukaan, kun niitä nousee ja tulee esille. And we can cut them down only by clinging firmly to self-attentiveness. Ja se onnistuu vain huomioimalla itse huomiolla. That's why Bhagavan says, if one is continuously cutting all of them down as and when they come. Sen takia Bhagavan sanoi, että jos tuhoamme näitä sotilaita sitä mukaan, kun niitä ilmenee. That means if we cling firmly to self-attentiveness, eli tartutaan voimakkaasti itseemme, huomioimme itseemme. The fortress will eventually be captured. Lopulta me valloitamme ja voitamme takaisin tämän linnoituksen. That is, we'll be able to enter our own heart. Eli menemme takaisin omaan sydämeemme. Capture this rogue ego. Nappaamme kiinni vangitsemme tämän egon. Execute him. Teloitamme sen. And when he is executed, all his army will scatter. Ja kun ego on teloitettu, myös egon armeija on tietenkin voitettu. That is why the annihilation of ego is often called vasanakshaya. Vasanakshayaksi kutsutaan yleensä tätä egon hävitystä tässä mielessä. Vasanakshaya means destruction of ego. Of vasana, sorry. Se tarkoittaa siis näiden piilevien taipumuksien hävittämistä. Vasanas are just like the leaves and branches on a bush. Vasanat oikeastaan niin kuin puun tai pensaan oksat ja lehdet. Ego is the root. Ego on se itse juuri. If we cut the root, jos me katkaisemme juuren, the leaves and branches will all die. Myöskin tietysti oksat ja lehdet kuolevat. Or to be more precise, without ego there cannot be any vasanas. Tai ollaanko vielä tarkempia, niin ilman sitä egoa tai juuria ei voi olla mitään näitä oksia ja lehtiäkään. Because vasanas are just inclinations. Vasanat on vain näitä tämmöisiä seurauksia ikään kuin. Whose inclinations are they? Kenen seuraamuksia ne on? They are ego's inclinations. Ego on tietenkin. So when ego is annihilated, its vasanas will be annihilated along with it. Niin, eli kun ego on hävitetty, myös nämä kaikki muut piilevät taipumukset on sitä myöten hävitetty. So from all this we can understand how bhakti and vairagya are absolutely key to this success in this path. Eli bhakti ja vairagya ovat aivan ehdottoman tärkeässä asemassa tällä polulla tämän mukaan. Bhagavan often used to explain the whole spiritual path is a battle within our own will. Bhagavan kertoo usein, että koko henkinen polku on itse asiassa tämä meidän oma sisäinen taistelumme. That is, it's a battle between our sat-vasana and our vishaya-vasanas. Eli se on oikeastaan tämän sat-vasanan ja vishaya-vasanoiden välinen taistelu. There's a verse in Guru Vachakavai in which Bhagavan says, I can't remember the exact meaning, but I'll just explain the idea. That is, in the Puranas, Puranas means the traditional, the mythological stories. There are lots and lots of Puranas. There are lots of stories about different gods and goddesses and all these things. Puranoissa kerrotaan, tai siinä on siis tuossa Guru Vachakavai-kirjassa on kertomus, Bhagavan kertoo Puranoista, joka on täynnä tämmöisiä kaiken maailman seikkailuja ja tarinoita, intialainen teos, klassikko. Many of the Puranas talk about
a fight between devas and asuras. That's Niin between näissä- gods and demons. Eli näissä Puraanoissa tosiaan puhutaan, on näitä taisteluja jumalien ja paholaisten tai eri voimien välillä. That is, the demons are always trying to take over heaven and subjugate the devas, the divine beings. Eli devat yrittävät aina vallottaa näitä taivaita, taivaallisia olentoja tai taivaita. So the devas have to fight back to defend themselves. Devojen pitää siis taistella takaisin voittaakseen nämä vastustajat. So Bhagavan said that mythological fight between devas and asuras, what does it signify? Devojen ja asureen tämmöinen symbolinen taistelu, mikä se Bhagavan, mitä se tarkoittaa Bhagavan mielestä? It signifies the battle between the good and evil within us. Tietenkin sitä hyvän ja pahan taistelua meissä kaikissa. What is good? Mikä on hyvää? Only the satvasana. Vain tämä satvasana. What is evil? Ja mikä on sitten paha? The vishaya vasanas. Ja vishaya vasanat tietysti. Because it is the vishaya vasanas that appear as this vast universe. Nämä vishaya vasanat ilmenevät juuri tästä äärettömänä universumina. So all the problems we experience in life, all the misery, all the inevitable diseases and death and everything in life is just a sprouting of our vishaya vasanas. Kaikki ne surut, murheet ja sairaudet ja muut ikävyydet elämässämme on oikeastaan vain näiden vishaya vasanoiden eri ilmenemismuotoja loppujen lopuksi. So they are what Bhagavan refers to here as the enemies. Ne on niitä, mitä Bhagavan tässä viittaa viholliseksi. And what he implies in that verse of Guru Vachakakovai, they are the asuras, the demons. Eli näitä asuroita, näitä demoneja siinä Kurvatsakkakovain kerrottu. So we can conquer them only by clinging to self-attentiveness. Eli me voidaan vallottaa nämä tosiaan ainoastaan kiinnittämällä huomioon itseämme. And to the extent we cling to self-attentiveness, ja siinä määrin, kun kiinnitämme huomiota itseemme, we are thereby surrendering ourselves to God. Siten myös luovumme omasta tahdostamme Jumalan tahdolle. So I've talked for a very long time. I had no idea when I started where I was going to go, but it seems that one gave me ideas and I just followed them. It's okay. It's okay because actually it's good. In this case, we don't have so many participants. But I was thinking that also. Yeah. So it's very good. Now we have material. No, thank you very much about this brief introduction here. Yes. I'm always very brief, you may have noticed. No, actually it's perfect and really good actually in this situation because it's one big great whole now. Yes, because this is the beauty about Bhagavan's teachings. All are so coherent, they're all neatly connected together. And it's all so logical and reasonable. Yes, yes. Bhagavan doesn't ask us to do something. He explains why we should do it and what will happen when we do it. What will be the result. Yes. And it's all so clear. That's true. Thank you, Michael. May I add, Michael, when I listen to you, for example, when I'm not going to participate in some meeting, I mean, asking you questions. Yeah. I think I understand everything. I know everything. I mean, I know all these connections already. I mean, intellectually. Yes. I know. But when now, for example, when you had this introduction, now I realize very well that I have so many questions. We just talked because we talked today. I'll have to translate a little bit also here. Okay. Because we talked this earlier today that I don't have so much questions. I don't really have any questions and all these things. But now, of course, now things, I mean, somehow open up and things arise in mind. I'll translate a little bit because tosiaan tässä nyt Michael piti normaalia pidemmän alustuksen, tai en tiedä, onko se edes normaalia pidempi, yleensä näin käy, mutta todettiin, että se on aika hyvä, aika vähän osallistujia tällä kertaa muutenkin, niin nyt olisi mahdollisuus näille kysymyksille, ja jos on esittää. Ja todettiin, että
tässä tapauksessa tosiaan, kun ei ole paljon osallistujia, niin ihan hyvä, että saatiin tämmöinen aika kokonaisvaltainen, täytyy todella sanoa, esitys, alustus Michaelilta. Kiitos hänelle siitä, ja kyllä toivottavasti käännökset onnistuu sinne päin edes. Oli muutama haastava kohta minulle selvästi. Mutta joka tapauksessa olennainen varmaan tuli esille, ja tosiaan nyt on mahdollisuus esittää kysymyksiä. Tässä sen verran mainitsin, Leena puhui tuossa, että ei hänellä ole mitään kysymyksiä, ja usein tulee sellainen ajatus, että ennen näitä kokoontumisia, että ei mulla ole mitään kysymyksiä, ja kun nyt Leena totesi, että kaiken näköisiä kysymyksiä tuli mieleen, kun Michael tässä piti tämän pitkän alustuksen. Onko siellä Ari, Markus tai Stacey, onko teillä jotain asioita, mitä haluatte kysyä joko viestinä tai ääneen, ja kumpi vaan käy tietenkin. Tämä on tosiaan kevään viimeinen tämmöinen live, että kokoontuminen, että jos nyt on jotain mielessä tuosta äskeisestä, niin kannattaa varmaan kysyä, kun on mahdollisuus saada jopa vastauksia. Mutta jos ei ole kysymyksiä, niin tietenkään ei ole pakko kysyä, emme sitä tarvita. Aha, Markus, ole hyvä. Haluatko? Joo niin, nyt on mikki. Okay. Yes. Hello, and thank you, Michael, for the talk. My question is, what's the meaning of guru bhakti, and is it also mental activity? Mä käännän tämän tässä ennen kuin... Wait a minute, Michael. Markus kysyy, mikä on guru bhaktin merkitys tai mitä se tarkoittaa, mikä sen rooli tässä on. Okei, Michael. Bhakti means love. Bhakti tarkoittaa rakkautta. Guru bhakti means love for guru. Ja tietysti guru bhakti tarkoittaa rakkautta gurua kohtaan. So is love a mental activity? Joten onko rakkaus mentaalista toimintaa? But love from one thing to another thing is an activity. Jonkun rakkaus jotain kohdetta kohtaan on aktiviteetti. So it depends what we understand by the meaning of the word guru and how we express our love for the guru. Tietysti nyt riippuu siitä, että mitä täällä tarkoitetaan tällä gurun rakkaudella tai rakkaudella guruun ja mitä se käsittää. That is for us, guru has appeared in the form of Bhagavan. Eli tässä meidän tapauksessamme tämä guru on tullut Bhagavanin, Ramanan Bhagavanin muodossa. But Bhagavan taught us that the real form of guru is only that which is shining in the heart as I. Mutta Bhagavan opetti meitä, että todellinen guru on tämä meissä oleva minä. The guru appears outside in human form only to tell us to turn within. Eli tämmöinen ulkoinen guru on olemassa vain kertoaksemme meille, että meidän todellinen guru on sydämessämme, sisällämme. So when guru tells us that the real form of guru is what is shining in our heart as I, and tells us to turn within. Eli jos ulkoinen guru kertoo meille, että todellinen guru on meissä oleva minä. What is the best way of expressing our love for guru? Mikä olisi paras tapa ilmaista rakkautemme gurua kohtaan tässä tapauksessa? We should do what he says. On tietysti tehdä se, mitä guru käskee meidän tehdä. We should turn within and lovingly attend to I. Meidän pitäisi kääntyä sisäänpäin ja rakkaudella keskittyä tähän itseen. Knowing that I is the true form of guru. Tietäen, että tämä minä on gurun todellinen muoto. So if we understand guru bhakti in this way, expressing our love for Bhagavan is just being self-attentive. Eli jos tällä tavoin ymmärrämme gurun rakkauden gurua kohtaan, kiinnittäisimme huomioon tähän itseen, niin kuin Bhagavan sanoo. In that case, it is not a mental activity. Siinä mielessä ei oikeastaan ole enää mentaalinen aktiviteetti. But there are other ways of expressing our love for guru, less perfect ways. They may involve activity by body, speech and mind. Sitten on tietysti monia muitakin tapoja ilmaista rakkautta gurua kohtaan. Ehkä ne ei ole näin täydellisiä esimerkiksi. Ne voi olla, mitä me tehdään keholla tai mielellä tai sanoilla tai muilla tavoilla. But even when we
express our love for the outer form of Guru through body, speech, and mind. I mean, for example, now we are talking about Bhagavan's teachings. This is a way of expressing our love for him, because if we weren't interested in this, if we were more interested in watching football or going to the cinema or going to the pub and drinking, we wouldn't be talking about these things. The very fact we're here talking about these things means this is because of our love for him and his teachings. Tässä Michael sanoi, että on tietenkin muitakin tapoja osoittaa rakkautta tosiaan gurua kohtaan. Tämä on yksi tapa. Me ollaan kokoonnuttu tähän ja puhutaan Bhagavanin opetuksista ja keskustellaan sen sijaan, että oltaisiin tekemässä jotain ihan muita asioita, katsomassa televisiota tai osallistumassa johonkin mihin tahansa kilpailuihin tai istumalla ravintolassa tai muuta. Eli se tosiasia, että me ollaan tässä ja keskustellaan ja ollaan kiinnostuneita Bhagavanin opetuksesta, on myös yksi tapa osoittaa rakkautta gurua kohtaan. So this is a way of expressing our Guru Bhakti, our love for Bhagavan. Tämä on tapa ilmaista rakkauttamme gurua kohtaan. And this definitely involves mental activity. We're talking about his teachings and discussing different texts and so on. This is all a mental activity. Eli tietenkin tämä on mentaalista toimintaa, koska puhutaan opetuksista ja niin poispäin. Ilman muuta on mentaalista toimintaa. But we're talking about Bhagavan's text, the words he's written. Me puhutaan Bhagavanin teksteistä, niistä mitä hän on kirjoittanut. What are all those words pointing at? Mihin ne kaikki nämä tekstit viittaa? They're pointing our attention back to ourselves. Huomion kiinnittämiseksi takaisin itseemme, kohti itseämme. So if we study his teachings and think about them in a correct way, eli jos tutkimme hänen opetuksiaan ja pyrimme tulkitsemaan niitä oikealla tavalla, they will be turning our attention back to ourselves. Ne kääntävät huomioon. Ne saavat sen aikaa, että huomiomme kääntyy takaisin itseemme. That is, if we are truly dwelling deeply upon his teachings, we cannot do so without our mind being pushed back within. Eli toisin sanoen, niin, me ei voida tutkia näitä tekstejä ja näitä opetuksia harjoittaa ilman, että samalla meidän huomiomme automaattisesti siirtyy sisäänpäin sen kohdasta. So even this type of expression of our Guru Bhakti is an aid to pushing our attention back within. Eli tämmöinenkin bhaktin muoto on yksi keino kohdistaa huomiomme takaisin sisäänpäin. That is because our Vishaya vasanas are so strong. Koska meidän nämä piilevät taipumukset on niin vahvat. Our mind keeps on going outwards. Mielemme suuntautuu ulospäin jatkuvasti. But if we allow it to go out towards his teachings, mutta jos me annamme mielen mennä Bhagavanin opetuksiin päin, his teachings are repeatedly reminding us, turn back within, turn back within. Niin hänen opetukset koko ajan toistaa tätä samaa, että käännä huomio sisäisi. So even this less than perfect form of Guru Bhakti is a very great aid to the perfect form of Guru Bhakti, which is just knowing and being what we actually are. Eli tämmöinenkin niin sanottu vajavainen bhakti, Guru Bhakti, rakkaus Gurua kohtaan, on kuitenkin tuo lopputuloksen, jossa kuitenkin käännytään kohti sisäänpäin, eli siihen pelkkään puhtaaseen olemiseen. Does that adequately answer your question, Marcus? Onko tämä, Markus, sinne päin, mitä halusit tietää? Yes, thank you very much. Right. Oh, wait a minute, there's okay. Stacy had. I was thinking, I don't know if it's a question or not, but maybe I'll point it out here. I was wondering, because at the moment it's the dreamer's dream, even this, what's now going on, it's a dream. And even though knowing it or not, that it's a dream, it still is a dream, and it doesn't free you from the dream in that sense, of course. It's an important, maybe, recognition. But I was thinking, even though there's this
example of the story of the lion and the elephant, where the elephant dreams about the lion and wakes up because of that. But still, it is a sort of mystery, I have to say, at least to me, what wakes us up in the end, because there's examples of people who struggle in this life at least, and they don't seem to wake. The dream is so powerful, the Visaya Vasanas are so powerful, and it's not easy. Then we have examples like Tinnai Swami, who was a professor or lecturer in a university, or I don't know, of course, I don't know his life that well, but anyway, as an idea, he seemed to just hear one word from Bhagavan, Summa Iru, or stay, or something like this, and that changed his whole life afterwards. He just, it was over, that dream for him in that sense, like this. Of course, we can understand that there was effort in previous lives and all this, but it's more, to me, it seems more like a ripe apple falling from a tree. Exactly. That there's no rational way of actually knowing what and when will happen. Yes, an analogy that is often given: in a lotus pond, there are so many lotus buds, but each day only 1 or 2 lotuses will blossom. But though other lotuses don't blossom today, each one of them is taking in the light of the sun and maturing, and its day will come. Yeah, I'll translate this before I forget, by the way. Kysyin tästä esimerkistä, tai mulle tuli mieleen kysymys, että kun tämä on niin kuin unta kaikki ja unennäkijä, riittää, että unennäkijä eli ego herää ja tämä kaikki päättyy, niin kuin uni yleensäkin unien kanssa käy. Ja tämä valvetila, puhutaan tässä opetuksesta tai mitä tahansa, niin se on osa sitä unta, kaikki mitä tässä nyt tapahtuu ja koetaan. Mutta sitten kysyin Michaelilta, tai yleensä totesin, että mikä sitten herättää meidät tästä unesta oikeasti. Että se on aika mystinen asia, vähän niin kuin kypsä omena tippuisi puusta. Jotkut ihmiset tuntuu taistelemaan koko elämänsä ajan eikä herää ikään kuin. Ja sitten on esimerkkejä näistä heräämisistä, jossa joku on vaan kuullut kerran jonkun Bhagavanin lauseen tai jonkun ohjeen ja saman tien niin kuin pysähtyy kaikki siihen. Tai jatkuu, eihän sitä koskaan tiedä, mitä keho tekee, mutta joka tapauksessa tämmöinen ego on niin kuin hävinnyt aivan hetkessä. Ja Michael tuossa sanoi, että se on vähän niin kuin esimerkki näistä lootuskukista, että päivässä aina vaan aukeaa 1 tai 2 lootuskukkaa, vaikka se sama aurinko ruokkii niitä kaikkia, mutta sillä välillä kaikki nämä lootuskukat, mitkä ei ole auenneet, kuitenkin saavat sitä samaa aurinkoa, että enemmän tai myöhemmin nekin aukeavat. Okay. But that explanation is a more superficial explanation, because that's viewing from the outside, as if there are many jivas, and because if this is a dream, there's only one dream. Yeah, that's. But I will give another answer also. Okay, I'll translate this. Yes. Nice. Michael kertoi tuossa, että tavallaan tämäkin on vaan tämmöinen vähän pintapuolinen esimerkki näistä luotuskukista siinä mielessä, että olisi niin kuin ikään kuin monia unennäkijöitä, jotka sitten herää, koska todellisuudessa, niin kuin tuossa vähän vahingossa mainitsinkin, niin riittää, että tämä ego, minä herää, niin ei ole mitään muita, jotka siinä unessa heräävät, niin kuin unennäössä tapahtuu. Okay, Michael. You say that but waking up is a mystery. But an even greater mystery, how do we, the ever unsleeping Brahman, seem to have slept this sleep of ajnana? Yes, that's true. Yes, if like in there's only one, there's only Brahman, but even that's unnecessary to say, because does Brahman have to say that? The mind is so incapable of whatever we say, it's already wrong. But there's a purpose behind what I say. Yeah. That is, this is a great mystery, how we have ever fallen asleep. Yes. So how can we find out how we have fallen asleep? To find out, have we ever fallen asleep, who we are? Yes, only by investigating ourselves. If we look at ourselves, then we will see we have never fallen asleep. That's the more mystery. That is what is metaphorically called waking up. We can never wake up because we've never fallen asleep. Yeah, that's the only answer. We seem to have fallen asleep. That's why Bhagavan said, moksha,
Only if there's bondage, there can be moksha. Yes. But the ultimate state is beyond bandha mukti, beyond bondage and liberation, because the liberation is true only from a view of ego who is in bondage. Yes, I'll translate this. Tosiaan tässä on se mysteerin päälle, että ei niinkään se, että miten herätään unessa, vaan se, että ollaanko yleensä koskaan unta nähtykään, jos todellisuus on Brahman, meidän todellinen itsemme, eli ainut tapa löytää tähän vastaus on tutkia, keitä olemme, ja huomata, että mitä unta ei itse asiassa koskaan ollutkaan, eli tätä egoa, joka näkee unta, niin itse asiassa ei koskaan ollut olemassakaan, eikä siten myöskään unta. Ja tämä on tietysti tämä paradoksi, tämmöinen tavallaan kaiken kieltävä, se tuntuu, että se kieltää kaiken jo olemassa olevan, tai mitä nyt koetaan, mutta toisaalta, jos ego ei koskaan ollut olemassa, niin ei myöskään ole mitään unta koskaan olemassa. Että tässä on niin kuin vielä suurempi mysteeri on tämä, että ja sen takia Bhagavan sanoi, että jos on ego, joka on sidoksissa, niin näyttää olevan myös vapautus siitä, tämmöinen mukti. Mutta jos ei ole egoa, niin ei ole myöskään mitään vapautusta, koska ei ole ketään tai mitään, mikä vapautuisi. Yes. And another thing that's important to remember in this context is that Jussi is never going to attain mukti. Yes, yes. Michael is never going to attain mukti. Yeah, that's miserable but true. No, it's not miserable. Do you want to have Jussi with you even after attaining mukti? I don't want Jussi to have anything anymore. So. You want to be free of Jussi. Exactly. That's the only thing. Not only will Jussi not attain liberation, that ego which is aware of itself as I am Jussi, that will not attain liberation. That is why Jussi will not attain liberation, because Jussi is the name of a person. A person is a body, a mind, 5 sheaths. All those 5 sheaths are jada. What is aware of itself as I am Jussi, that is ego. So that is the problem. But this ego can never attain mukti because ego is a false awareness. The awareness I am Jussi, that is ego. When you know what you actually are, ego is completely eradicated, and what you always were will remain as it always was. Nothing ever changes. That's why Bhagavan said, there is nothing new to be attained. The problem is, something has come newly. We want to get rid of that. If we get rid of ego, then things will be as they always are. Yeah, it's getting rid of the headache, which isn't natural in the first place. Yeah, exactly. I'll translate a bit. Joten tässä on tosiaan tuli esille tämä, että nythän on kysymys siitä, että tämä ego, minä kuvittelen olevansa Jussi tai Michael tai kuka tahansa, ja tämä Jussi ei tietenkään koskaan tule oivaltamaan tai vapautumaan tai oivaltamaan tai tulemaan itse oivaltaneeksi tai muuta, koska tämä Jussi on vaan egon ottama niin kuin muoto ja hahmo. Eli niin kuin tuossa aikaisemmin puhuttiin ihan alussa, aika alkuvaiheessa tänään, että tämä ego muodostuu siitä 2 elementistä, siitä mikä on tietoista, eli meidän tietoisuutemme, se minä olen, tietoisuus, oleminen, ja sitten toisaalta tiedottomasta, eli kehosta. Ja nämä 2 muodostaa sen solmun kohdan, ja siinä solmukohta on ikään kuin se ego. Ego itsessään ei omaa muotoa eikä tietoisuutta itsessään, josta tarkkaan tutkii. Ja tässä tapauksessa tosiaan Michael sanoi hauskasti, että Jussi, niin kuin Michael tai kuka muukaan ei koskaan tule siinä mielessä oivaltamaan itseään tai vapautumaan, koska tämä Jussi, minä olen Jussi, on jo lähtökohtaisesti väärä tai ei todellinen. Yes. On the other hand, maybe even ego is natural. I mean, what can be unnatural in what, actually? Because when ego disappears, we understand that there was no ego, there was no this unnatural headache. There was nothing. Extra. Everything is like as always. Yes. But the ultimate truth is there never was any ego. Yes, but some people with a superficial understanding of Bhagavan teaching say, oh, there's no ego, so there's no problem. I can do whatever I like.
What is that I that wants to do Yeah, whatever ego, it likes? I It's think. only ego. Yes, So we cannot deny the semi-existence of ego so long as we're aware of anything other than ourselves. Because anything other than ourselves exists only in the view of ego. yes, so long as we are aware of something other than ourselves, and so long as we think it is important that which is something other than ourselves. I mean, so long as we consider it to be something valuable for us, or which can create something extra for us, or something like this. I mean, something. As long as we give some importance to such things. Because, because it's inevitable. Once we take ourselves to be a person, once we take ourselves to be this body, these things do seem important. Yes, it's important to us. But tonight we have a good sleep, but tomorrow we wake up and but we've got food and but we're not homeless, and all these things, they are, we can't deny all these things seem very important to us so long as we mistake ourselves to be the body. And so long as we are aware of ourselves as this body, this is an unsatisfactory state. That is dissatisfaction is the very nature of ego, which is why we're always going seeking things. I mean, those who have already got rid of ego. I mean, for those people, everything. There is no people who get rid of ego. Yes, of course. Ego has to dissolve. Yes, when ego dissolves, all people dissolve along with it. How do we call them? Don't call them. Don't call them. It is not the person's ego, it's ego's person. Yeah. That is, ego is one who says, I am this person. That's a good point, by the way. Other way around, not ego's person. But people often say, oh, my ego is this or that. It's funny, by the way, when we talk about, now I forgot even to translate, but anyway, we talk about so many, in our speeches, we have so, in one sentence, there can be like many I's. I was thinking that I should go and do something for myself, or I mean, it's like this, only one thought actually, which can take nobody. I think that I should go. The I that is thinking is the mind, but the I that is to go is the body. So, But it's something that happens. It happens part so of fast. This mystery. Because we always experience ourselves as one. But what we experience as I now is a bundle of 5 things. The body, I mean, there's a physical body, there's a life, the mind, the intellect, and the will. That is just 5 ways of classifying. But each of these, the body consists of so many parts. The life consists of so many functions. The mind consists of so many thoughts and memories and perceptions and everything. So there's a whole bundle of so many things. We take all as one, as I. So there's no greater mystery than this mystery of ego. Yeah, that's true. Well, I'll translate a bit, just this very short translation that tosiaan, onko nyt mitään suurempaa mysteeriä niin kuin loppujen kun mennään tähän egoon. Michael sanoi, että vaikka asiat koostuu niin monista eri tekijöistä, niin kuin mieli, se koostuu monista asioista, keho koostuu tietysti kuinka monista tekijöistä ja asioista ja niin poispäin, niin kuitenkin me ollaan luonnostaan pidetään kaikki vaan yhtenä. Se minä on itse asiassa kokonaisuus. Kaikki tämä, mitä tapahtuu. Ja, eli ego. Itse asiassa kaikki palaa siihen yhteen ja samaan egoon. Ja sitten me tutkitaan tosiaan tätä vakavan opetuksen kautta tätä, no kuka tämä minä sitten on, ja kiinnitetään huomiota tähän minään vahvasti, niin huomataan, että sellaista egoa ei oikeastaan ole olemassa, eikä ole koskaan ollutkaan. Ja siinä mielessä tämä on tosi paradoksi ja mysteeri, tosiaan tämä egon mysteeri. Yes. And my question actually, all this maybe all these many questions, maybe I can express only maybe now as the first question, maybe is one question. We were talking about acting without desire, without desire, without attachment to what we are going to achieve. Yes. And may I translate this? I didn't finish. Okay. Okay.
You can continue, but so I Okay. don't forget. Leena kysyi tästä, puhuttiin tuossa aikaisemmin siitä, että toiminnasta ilman tarttumista tuloksiin tai ilman takertumista siihen toiminnan tuloksiin, että tämmöistä tekemistä. Yes. I mean, to develop this vairagya, how I would like to ask you about how to really do it in our life. For example, we have this small desires every day. Yeah. For example, we need food. The simplest something, and there is desire, some need. Yes. It is need desire. Yes. I mean, and we have to. I mean, how to act without desire at all. How? Okay. I'll quickly translate. Leena tässä periaatteessa kysyy, että kun tarvitaan jokapäiväisiä asioita, ruokaa ja muita haluja, onko ne haluja vai onko ne niin kuin onko niitä, voiko niitä kutsua haluiksi vai onko ne tämmöisiä niin kuin tarpeita pikemminkin vai miten voi toimia normaalielämässä ilman tämmöisiä niin kuin haluja tai toiveita näidenkin asioiden suhteen. Okay. Without having desire, Yeah. how to? Yeah. Okay. So long as we allow our attention to go away from ourselves, we are acting under the sway of our Vishaya vasanas. And some of those vasanas, we may say are good vasanas or bad vasanas. Do you want to translate? Yeah. Niin kauan kun meillä on näitä piileviä taipumuksia, me toimitaan niiden mukaan. Me voidaan kutsua osa niitä niin kuin hyviksi taipumukseksi tai haluiksi ja osaa huonoiksi haluiksi. That is, so long as we are allowing our attention away from ourselves, under the different types of vasanas, different types of inclinations. Vasana just means inclination. Different types of inclinations arise. And then it is important to decide which inclinations to follow. Eli tosiaan, kun meidän huomiomme suuntautuu pois itsestämme, niin tämmöisiä erilaisia toiveita ja haluja ilmenee. Ja nyt tietysti täytyisi päättää, että mihin näistä keskitymme vai keskitymmekö. Eli mikä on näitä hyviä tai huonoja asioita. We know certain types of behavior are not acceptable. Tiedetään, että jonkinlainen tietyt toiminnat ei ole hyväksyttäviä. Speaking unkindly to people is unacceptable. Loukkaavasti tai ikävästi puhuminen ihmisille ei ole hyväksyttävää. But sometimes some person may annoy us a lot. Mutta joskus joku ihminen voi ärsyttää meitä voimakkaasti. And we may want to say some unkind words to them. Ja tekisi mieli sanoa vähän pahasti. But doing so is not good. Even though they may say unkind words to us, we shouldn't say unkind words to them. Mutta tietysti se ei ole suotavaa, vaikka meitä kohtaan käyttäydytäänkin väärin tai epäkohteliaasti emme saisi tehdä vastaavaa. I'm just saying this as an example. That is, when we are allowing our mind to go outwards, we need to discriminate between the better vasanas to be swayed by and the worse vasanas to be swayed by. Silloin kun tämä meidän mielemme menee suuntautuu ulospäin, niin meidän pitäisi jollain tavalla pystyä valikoimaan niiden hyvien tai huonojen toiveiden tai reaktioiden mukaan. We are already at a very gross level. That is, the vasanas have sprouted, and then there's the inclination to say something unkind. There's an inclination, no, I shouldn't say something unkind. All these are the sprouted forms of the vasanas. Niin tässä kohtaa nämä on jo tämmöisiä, ei enää siemenen asteella nämä piilevät taipumukset, vaan nythän on jo tullut ulos tämmöisenä ei juurina, mutta tämmöisenä ituina ikään kuin nämä toiveet, joko käyttäytyy vastaavasti kuin meitä loukannut henkilö tai käyttäytyy toisella tavalla. Mutta tavallaan ne on jo aika karkeita muotoja jo tässä vaiheessa, koska mielemme tai huomiomme on jo näin paljon ulospäin suuntautunut. But if we are really serious about getting rid of the vasanas, or at least weakening the vasanas, it has to be done at the as Bhagavan says, as they arise. At that point, if we catch them, that is much more effective than waiting till they've fully sprouted and then trying to avoid being swayed by them.
Eli tässä on tietysti tämä just, mistä aiemmin joku aika sitten puhuttiin, eli tässä kohtaa pitäisi pystyä, tietenkin emme pysty siihen useinkaan, mutta siinä kohtaa, kun tämä reaktio jo alkaa nousta, niin siinä kohtaa jo pitäisi katkoa tämä piilevä taipumus reagoida, koska muussa tapauksessa ne vaan menee sitten yhä suuremmaksi, ja sitten se on yhä entistä, niin kuin tiedetään jokainen kokemuksesta, että kun sitten jo päästään sen valloilleen sen ilmauksen, niin se on jo sitten jo paljon suurempi ja hankalampi hallittava, kuin jos se olisi pystytty tekemään ihan sen syntyvaiheessa jo. So when we are being self-attentive, it doesn't matter what vasanas arise. Eli jos ollaan tällä tavoin mahdollisimman paljon kiinnitetty huomioon itseemme, niin sillä ei ole mitään merkitystä, kuinka paljon näitä piileviä taipumuksia nousee. We don't have to worry about whether it's a relatively good vasana or a relatively bad vasana. Ei tarvitse välittää siitä, onko se hyvä tai huono taipumus. All Vishaya vasanas are bad. Koska ne on kaikki yhtä huonoja. So what are we to do? We are just to cling to self-attentiveness. Eli meidän tulee sitten toisin sanoen vaan kiinnittää huomiomme tähän itseen. When we cling to self-attentiveness, we are not allowing ourselves to be swayed by our Vishaya vasanas. Koska tällä tavoin, kun huomiomme on kiinnittynyt itseemme, niin tietysti emme anna sijaa näille muillekaan tai minkäänlaisille muille ulospäin suuntautuville ajatuksille tai teoille. We just cling to self-attentiveness. That's our only concern. Meidän täytyisi vaan olla kiinnostuneita tai tästä itsen huomioista, jos näin voisi. In other words, when the enemy are coming out of a fortress, eli kun vihollinen tosiaan tulee ulos sieltä linnoituksesta, we don't have to worry about, is this a good person or a bad person? Ei tarvitse huolehtia siitä, onko kyseessä hyvä vai huono ihminen. They're all enemy. Ne on kaikki vihollisia. So the good ones and the bad ones, indiscriminately we cut them all down. Eli kaikki pitää hävittää, niin hyvät kuin huonotkin viholliset. And we do so by clinging to self-attentiveness. Ja tietysti se tapahtuu sillä, että kiinnitämme huomiota tähän omaa itseemme. So it's only when we've allowed our mind to rise and come out and act under the sway of vasanas, then it's important which are good vasanas, which are bad vasanas. Eli siinä vaiheessa tietysti, kun on jo päästänyt valloille ikään kuin tai suonut huomioon näille ulospäin suuntautumille taipumuksille tai reaktioille, niin sitten siinä vaiheessa on tietysti vielä mahdollisuus päättää, että miten reagoiko hyvin vai huonosti asioihin. The ideal towards which we are aiming is to be so keenly self-attentive, but we are not swayed by any Vishaya vasana whatsoever. Sorry, can you repeat, because I saw a message pop up. Oh, okay. That is the ideal towards which we are working is to be so keenly self-attentive, but we don't allow ourselves to be swayed in the slightest by any Vishaya vasana. Eli tietysti tämä ihanne tässä meidän harjoituksessa on se, että ollaan niin voimakkaasti kiinnitetään huomiota itseämme, että mitkään näistä piilevistä taipumuksista tai pyrkimyksistä ei vie meidän huomiota pois itsestämme. But because in order to reach, in order to remain like that, we need very great bhakti and vairagya. Mutta tietysti jotta tähän pystytään yleensä, niin vaaditaan todella paljon tätä vairagyaa ja bhaktia, eli rakkautta ja tätä ei-kiintymättömyyttä. And to cultivate that bhakti and vairagya, we need to work hard at this practice of self-investigation. Tietysti tämä vaatii kovaa työtä tällä polulla. So most of us don't yet have that bhakti and vairagya sufficient. We don't have sufficient. We've got a little, because otherwise we wouldn't be even inclined to follow this path. Ja tietenkin suurimmalla osalla meistä ei tietenkään ole vielä tarpeeksi tätä vairagyaa ja bhaktia, mutta toisaalta on jo jonkun verran, koska olemme tässä tällä polulla ja kiinnostuneet ennen kaikkea tästä polusta ja opeista. So because of the weakness of our bhakti and vairagya, our mind will often be coming out and attending to other things. Ja tästä ikään kuin meillä on vielä sitä vahvuutta olemassa, niin meidän mielemme luonnostaan tulee aina tulemaan ulos ja suuntautumaan ulospäin. As soon as our attention moves away from ourselves towards anything else, we are already under the sway of our Vishaya vasanas.
Eli oikeastaan heti kun huomiomme kiinnittyy mihinkään ulospäin suuntautuvaan, niin me ollaan jo tavallaan näiden piilevien taipumuksien, niin kuin, ei nyt armoilla, mutta johdateltavina ainakin. So we need to try to reduce the extent to which we are swayed by them. Eli tavallaan täytyy pyrkiä vähentämään sitä niiden vetovoimaa, sanotaan näin, näiden pilvien taipumuksien vetovoimaa viedä huomiomme ulospäin, niin pikkuhiljaa vähentää niiden vetovoimaa tai viehätysvoimaa. So even when we are allowing our mind to come outwards, we need to be very careful about the extent to which we allow our mind to be swayed by Vishaya-vasanas. Eli silloinkin, kun mielemme tulee tai kohdistuu ulospäin kohteisiin, tai yleensä tulee ulos, niin silloinkin meidän pitäisi olla hyvin varovaisia, tarkkaavaisia ennen kaikkea, että millä tavoin tämä tapahtuu ja minkälaisia tämmöisiä toiveita ja haluja yleensä syntyy. And we also need to take care about which vasanas we allow to sway us. Ja tietysti pitää huolehtia siitä, minkälaisten taipumuksien ennen kaikkea pitää antaa meille huomiomme sijaa. That is, in the world of relativity, where but though ultimately all Vishaya vasanas are bad, when we allow the mind outwards, some vasanas are a lot worse than others. Niin tässä suhteellisuuden maailmassa tietysti periaatteessa kaikki nämä piilevät taipumukset on huonoja, mutta tässä meidän maailmassamme on tietysti suuria eroja hyvillä ja huonoilla teoilla ja taipumuksilla tietysti. That is in the 19th paragraph of Nana, Bhagavan talks about Subha and Asubha vasanas. Tuossa 19. säe Nannaara, kuka minä olen kirjasessa, Bhagavan puhuu tästä aiheesta. Basically, Subha means what is agreeable or good. So if you're a kind person and you're generous and you never want to hurt people, that is because you're under the sway of Subha vasanas. Niin on tämä Subha-vasana, joiden alla on sellaiset ihmiset, jotka haluaa olla miellyttäviä ja mukavia kaikille ihmisille, eikä aiheuttaa mitään harmia kellekään ja aina toivoo parasta kaikille. Ne on niin kuin tämän Subha-vasanan vaikutuksen alaisena. Whereas if you're very selfish and mean and arrogant and unkind to people, and heartless, and you're only caring about fulfilling your own desires, then your mind is under the sway of Asubha vasanas. Sitten on toinen puoli on tämä Asubha-vasanas, eli tämmöiset henkilöt, jotka haluavat vaan itselleen asioita tai ovat ilkeitä tai pahoja meidän näkökulmasta ja yleensäkin toivovat, eivät toimi niin kuin, eli tämmöisiä itsekkäitä, itsekkyyksiä, itsekkyyttä ajavia ihmisiä. So now we're under a process of purifying the mind. Ja nyt ollaan siinä mielenpuhdistuksen prosessissa. So during this process, so long as we allow the mind to come outwards, we need to discriminate between the more harmful and the less harmful vasanas. Me on tavallaan tehtävä tätä valintaa tässä koko aikana, että niin kauan kun meillä nyt on näitä pilviä taipumuksia tulee esille, meillä on ikään kuin valittava kaiken aikaa näiden hyvien tai huonojen taipumuksien välillä. So if at all we allow ourselves to be swayed by vasanas, it's better to be swayed by the less harmful ones than the more harmful ones. Tietysti on parempi sitten tulla johdatelluksi näiden vähemmän harmia tuottavien taipumuksien, kun olla niiden, ei nyt armoilla, mutta niiden johdateltavina ennemmin kuin näiden huonojen. So we do need to discriminate. Joten tämmöistä on tehtävä valintoja ja diskriminoida näiden välillä. But the best way to deal with any vasanas of any sort is to cling to self-attentiveness. Mutta paras tapa näitä vastaan on tietenkin tämä huomion kiinnittäminen itseen. So that is what we are working towards. Sitä kohtia me työskennellään tässä. Does that at all answer your question? I don't know whether I've addressed your question properly or not. Yes, thank you very much, Michael. I more meant maybe the question was about how to not have desire and do all actions out of love for God.
Okay. I mean, but yes, I understand. By the way, it was very useful. Your answer was very useful in the sense that actually maybe you supported not this idea. I heard or read somewhere. I don't remember where exactly. That people on spiritual paths, they come to the point when they have to be good. They become good. I mean, this is what you were saying. First, we are discriminating between bad vasanas, worse vasanas, and better vasanas. Yes. And as I understood now, that it seems that it is true that at some point people on the spiritual path, they become really good people. Yeah, it's a natural byproduct of the pure. We're all undergoing a process of purification. This is process. This is a part of process. So naturally, it's the inclination to be selfish, to be mean, to be arrogant. All these are the vasanas, but will first get recede into the background, as it were. But we still, I like to be a good person. Even that is a vasana. Yes. So we go from bad to not so bad. Ultimately, no vasanas at all. That's our aim. I'll translate a bit here. Yeah. So, eli tässä on tosiaan niin tässä on kyse hyvin lyhyesti käännettynä, että Leena tuossa vielä kysyy enemmän että näistä taipumuksista ja että onko periaatteessa kyse siitä, että tullaan paremmiksi ihmisiksi. Ja Michael tietysti sanoi, että toki näistä karkeammista niin sanotusta huonoista ominaisuuksista tälläkin henkisellä polulla tietenkin ne karsiutuu, ne kaikkein karkeimmat elementit pois ja tulee ikään kuin paremmaksi ihmiseksi, mutta toisaalta halu tulla paremmaksi ihmiseksi on myös kyllä toive ja halu, että siinä mielessä kaikista on lopulta luovuttava, mutta tietenkin tämmöinen kaikkein karkeimmat epämiellyttävät piirteet varmasti karsiutuvat tässä matkan varrella. Okay? Regarding your question about nishkarmiya karma, Bhagavan has said, an atmajnani alone can be a good karma yogi. Ja sen eli Bhagavan sanoi, että atmajnani, eli tämmöinen itse oivaltunut itse asiassa itsessä oleva voi ainoastaan olla hyvä karma joogi myös samalla. So what should we understand from that? Mitä meidän pitäisi tästä ymmärtää? That is, so long as ego survives, it will have vishaya vasanas. Eli niin kauan kuin ego on olemassa, sillä tulee olemaan näitä piileviä taipumuksia. So to a greater or lesser extent, our actions will be influenced by our vasanas. Eli joka tapauksessa enemmässä tai vähemmässä määrin nämä meidän toiminnat tulee olemaan saavat vaikutelmia näistä piilevistä taipumuksista. So we cannot be entirely desireless. Eli emme voi olla täysin haluttomia tai ilman toiveita. But by cultivating love, that's why Bhagavan, often people just talk about nishkarmiya karma, but Bhagavan emphasized kartana karkam, that is nishkarmiya karma done for God, implying done for the love of God. Eli tämän takia Bhagavan usein korosti tätä tekoja, mitä tehdään rakkaudesta Jumalaan ilman mitään pyyteitä. The more we cultivate love for God, the more our actions will be motivated by that love rather than motivated by a desire for what we can get back from that action. Eli sitä enemmän tietysti meidän rakkautemme Jumalaa kohtaan kasvaa ja enemmän meidän teot sen myötä kasvavat epäitsekkäiksi. But it's all very relative. Mutta tietysti se on hyvin suhteellista. So long as we still have vishaya vasanas, we will be acting inevitably under the sway of those vishaya vasanas. Eikä niin kauan kun meillä on näitä piileviä taipumuksia, me tietenkin tullaan toimimaan niiden vaikutuksen alaisena. On this path of self-investigation and self-surrender, we want to reduce the extent to which we are acting according to under the sway of our vishaya vasanas. Eli tällä itsetutkimuksen polulla me tietenkin pyritään vähentämään sitä
meidän riippuvuutta tai toimintaa näiden piilevien taipumuksien vaikutuksen alaisena. The most effective way to do so, as Bhagavan says, Mutta tehokkain tapa tämän tekemiseksi Bhagavanin mukaan on is this practice of self-investigation. No, tämä itse tutkimuksen harjoittaminen. Because then we are dealing with the vasanas, we're cutting them down at the very moment they sprout. Niin, koska tässä itse tutkimusta harjoittaessa me käsittelemme näitä piileviä taipumuksia juuri siinä hetkessä, kun ne alkavat nousta tai syntyä. That is, we are crushing the serpent in its egg. Eli se piilevä käärme tai muuta, niin muserretaan jo siinä munan vaiheessa, ennen kuin se kehittyy edes mitään. If we allow that egg to hatch, jos annamme sen munan kuoriutua, then it's more difficult to deal with. sitten se on paljon vaikeampi käsitellä. And the more the serpent grows, the more difficult it is, the more dangerous it becomes. Ja tietenkin mitä suuremmaksi tämä käärme kasvaa, niin sitä vaikeammaksi se tulee tietenkin. So we need to reduce the extent to which we are swayed by our Vishaya vasanas. Eli täytyy vähentää sitä, missä määrin olemme näiden piilevien taipumuksiemme johdateltavina. Because of the deficiency of our bhakti and vairagya, we are inevitably being swayed by our Vishaya vasanas. On selvää, että kun meillä ei ole tarpeeksi ja riittävästi, se on puutteellista tämä meidän vairagya ja bhakti, me ollaan aina näiden piilevien taipumuksien vaikutuksen alla. That is, as soon as our attention moves away from ourselves, it is doing so under the sway of a Vishaya vasana. Ja koska että juuri sillä hetkellä, kun huomiomme ei ole kiinnittynyt itseämme, niin se on välittömästi näiden piilevien taipumuksien vaikutuksen alaisena. And the more we allow the mind to be swayed by its Vishaya vasanas, the more thoughts will arise. Ja mitä enemmän tietysti annamme sijaa näille, niin sitä enemmän ajatuksiakin syntyy. And thoughts lead to speech and actions. Ja tietysti ajatukset johtavat puheeseen ja toimintaan. So inevitably we are all the time, I mean, except when we are being self-attentive, we are doing agamya. Agamya means the actions we do under the sway of our vasanas. Eli käytännössä katsoen kaikki ne ajat, kun emme ole itse huomioon kiinnittynyt itseemme, niin olemme näiden piilevien vaikutuksen alaisina tavalla tai toisella. Whatever agamya we do by mind, speech or body creates fruit. Ja tietysti kaikki tämä tuottaa hedelmää, mitä tehdään kehollamme, puheella tai ajatuksillamme. That fruit is stored in what is called sanchita. Sanchita on se varasto, mihin kaikki tämä hedelmä tai tekojen hedelmät kerääntyvät. And from that sanchita, God or Guru selects which fruit we should experience in each life. Tästä varastosta Jumala tai Guru valitsee meille sopivammat eväät tähän elämään. The fruit that have been selected for our current life is what is called prarabdha. Ja tietysti prarabdaksi, eli kohtaloksi kutsutaan niitä hedelmiä, jotka on valittu juuri tätä elämää varten. But God has a vast pile of fruit to choose from. Mutta Jumalalla on valtava iso varasto hedelmiä, joista valita. Because as a general rule, in each life, we are doing far more agamya when we are experiencing the fruit of our past actions. Niin, koska todellisuudessa jokaisessa elämässä me luodaan uutta karmaa paljon enemmän kuin itse asiassa vanhaa hävitetään. Because as I say, as soon as we allow our attention to go away from ourselves, we are acting under the sway of our Vishaya vasanas. So the vast majority of the thoughts and words and physical actions we do are under the sway of our Vishaya vasanas. Eli toisin sanoen suurin osa kaikista meidän ajatuksista, sanoista, teostamme on näiden piilevien taipumuksien. Bhagavan has said, according to our prarabdha, God will make us act. Niin, Bhagavan sanoi, että meidän kohtalomme mukaan Jumala saa meidät toimimaan. He says that in the first sentence of the note he wrote for his mother. Hän kirjoitti näin muuten äidilleen kirjeessä, jonka hän kirjoitti ennen kuin lähti kotoaan äidilleen.
many people misunderstand what Bhagavan is saying there. Monet ihmiset tulkitsevat tämän väärin, tämän lauseen. Many people jump to a conclusion, oh, Bhagavan has said all our actions are actions we're made to do by God. Niin monet tulkitsevat tälleen, että kaikki meidän tekomme on niitä tekoja, mitä Jumala haluaa meidän tekemään. Bhagavan didn't say all our actions. Bhagavan ei sano, että kaikki meidän tekomme. He said, in accordance with our prarabdha will be made to act. Bhagavan sanoi, että sen perusteella, mikä meidän kohtalomme on, me tulemme toimimaan. That is, in order for us to experience our prarabdha, which is the fruit of past actions, there are certain actions we need to do now. Niin, eli jotta me voimme kokea ne hedelmät, mitä tässä tämän elämän aikana on koettava, meidän on tietysti tehtävä ne tietyt teot, jotka johtaa näihin tuloksiin. If it is your prarabdha to eat a tasty meal this evening, ja sanotaan vaikka, että jos kohtalonasi on syödä maukas ateria tänä iltana, you have to do some action for that. Jotain toimintaa tarvitaan sen eteen. You may have to cook the food. Täytyy varmaan valmistaa itse ruoka. Or you may go out to a restaurant to eat. Tai sitten mennä ulos ravintolaan syömään. Or you may order a takeaway. Tai sitten takeaway, toinen vaihtoehto. And whether you cook it or order it or eat it in a restaurant, you have to put it in your mouth. Joka tapauksessa täytyy sitten pistää suuhun, niin syödä se ruoka, tehtiin se kotona tai oltiin ravintolassa syömässä. So since it's your prarabdha to enjoy a tasty meal today, koska sun kohtalonasi on syödä maukas ateria tänään, you have to do whatever actions are necessary for that. Sinun on tehtävä ne tietyt toiminnat, jotta se toteutuu tämä asia. So those actions your body, speech and mind will be made to do. Eli näitä tekoja siis toisin sanoen kehosi, mielesi ja sanasi ja muut toimintasi tekevät tämän takia. But most of us like to eat tasty food. Mutta useimmat meistä tykkää syödä maukkaita ruokia. So even though those actions you do are driven by your prarabdha, vaikka sitten nämä toiminnat, mitä tehdään, on tämän kohtalon sanelemia, doesn't mean they are not driven by your will also. Ne on myös meidän tahtomme mukaisia. That is, it's your destiny to eat a tasty meal today. Eli sun kohtalonasi on syödä maukas ateria tänään. And you want to eat a tasty meal today. Ja haluat myös syödä sellaista. And you may feel, oh, Jussi is not such a good cook, so I will cook it myself. Hei. Voit ajatella, että Jussi ei ole or maybe the other way around, I don't know. I'm not passing any judgment. The other way around is nice idea. Okay. Michael, thank you very much. I don't like it. Yes. Eli jos ajatellaan, että Leena ajattelisi, että minä en ole niin hyvä kokkaama kuin hän. But the point I'm making is those actions that we are meant to do according to prarabdha, in the vast majority of cases, they are also driven by our vasanas. Ja eli siis kuitenkin ajatus on se tässä, että mitä tahansa meidän on tarkoitus tehdä, niin myös tämä meidän halu ja toimintamme liittyy tähän meidän omiin haluihimme tehdä se tietty asia. So long as we allow our attention to move away from ourselves towards other things, eli niin kauan kun annamme huomioon mennä suuntautua muihin asioihin, we can say the vast majority of the actions we do, we are doing under the sway of our vasanas. Voidaan sanoa, että suurin osa kaikista toiminnastamme, mitä tehdään, on näiden tiettyjen toiveiden ja halujen alaisia. Whether or not they're also driven in accordance with by God in accordance with prarabdha is irrelevant. On ne sitten Jumalan tahdon mukaisia tai ei, niin tavallaan ne on kuitenkin tämän kohtalon sanelemia asioita. If they are driven by God in accordance with prarabdha, jos ne on Jumalan tahdon mukaisia ja meidän kohtalomme mukaisia, it will seem to us, I wanted to eat a tasty meal, I made effort to eat a tasty meal, so I was able to eat a tasty meal. Niin se meistä vaikuttaa siltä, että halusin syödä maukkaan aterian,
halusin tehdä sellaisen ja sitten vielä kaikiseksi söin sellaisen maukkana. So it seems to us that the actions we do produce immediate results. Niin se näyttää siltä, että se toiminta, mikä me teimme, toi sen halutun tuloksen. But it could not have produced that result if it hadn't been your prarabdha. Mutta tämä lopputulos ei olisi ollut mahdollinen, ellei se olisi ollut meidän kohtalomme. You can desire to eat a tasty meal, Voit haluta syödä maukkaan aterian and you can make effort to eat a tasty meal. ja voit pyrkiä sen tekemiseksi, But saamiseksi. if it's not your destiny to have a tasty meal, Jos ei se ole sun kohtalosi, just at a crucial moment, the phone will ring. juuri ratkaisevalla hetkellä puhelin soi. You'll go and answer the phone, Vastaat and you forget about the food on the stove. ja unohdat ruuan liedellä. And by the time you go there, it's all burned. Ja kun pääset takaisin paikalle, se on palanut. So whatever actions we do under the sway of our Vishaya vasanas cannot change it cannot enable us to experience anything that we are not destined to experience. Eli mitkään nämä toiveet halut ei kuitenkaan mahdollista sitä, että kokisimme jotakin sellaista, mikä ei ole meidän kohtalomme kokea. And it cannot enable us to avoid experiencing what we are destined to experience. Eikä tietenkään mahdollista sitä, että välttyisimme kokemasta niitä asioita, joita kohtalomme on määrännyt meille. So the actions we do under the sway of our vasanas doesn't change our prarabdha in the slightest. Eli mitkään toiminnat, mitä teemme tässä meidän kohtalomme suhteen, ei vaikuta lopputulokseen millään lailla. So supposing you were able to cling to self-attentiveness so firmly that you never allow your attention to go away from yourself. Jos oletetaan, että olet niin keskittynyt itseesi, että huomioisi on niin kiinnittänyt itseesi, että et koskaan päästäisi sitä menemään ulospäin muihin asioihin. Your mind, speech and body will still be made to do those actions that are necessary for you to experience prarabdha. Niin siitä huolimatta keho ja mieli ja puheesi jatkaisivat niitä tekoja, mitkä olisi sen tarkoitus tehdä. But you will hardly be aware of that at all because you're clinging so firmly to self-attentiveness. Mutta itse et varmaan edes huomaisi asiaa, koska olet niin kiinnittänyt huomiosi itseesi. Neither the actions nor the experience will touch you. Ei itse kokemukset eikä lopputulokset tai mitkään muut toiminnat vaikuta sinuun siinä tapauksessa. But of course, most of us are not clinging to self-attentiveness so firmly. So our vasanas we are acting under the sway of our vasanas. And so, but whatever we do under the sway of our vasanas doesn't change what we are destined to experience. Joo, mutta useimmat meistä nyt tuskin on siinä tilanteessa, että emme olisi, tai että olisimme vapaat näistä piilevistä taipumuksista siinä määrin, että se tosiaan johdattaa meidät kyllä aina näihin tekemisiin ja olemme riippuvaisia niistä. In verse 19 of Uladunapadu, Bhagavan says, the dispute as to which prevails, fate or will, is only for those who do not have discrimination of the root of fate and will. Eli tämmöinen ajatus on myös olemassa, että jos ei ole tarpeeksi tämmöistä, mikä on kohtalon sanelemaa tai mikä on oman tahdon sanelemaa, niin se tämmöinen niin kuin, pitää olla tämmöistä tietynlaista niin kuin, what should I say? For those who don't discriminate the root of fate. Yeah, the root. This question about rising, about Fate, which will prevail, fate or will? Eli jos ei ole tehnyt tämmöistä niin kuin, pysty valitsemaan tai ei tiedä, kumpi toiminta on voimassa, onko se oma tahto tai onko se kohtalo. That is the root of fate and will is ego. Koska tämän niin kuin, tahdon ja kohtalon juuri on kuitenkin ego. That is, the will is the vasanas. Tahto on tässä ne vasanat, ne piilevät taipumukset. Ego acts under the sway of its vasanas. Ego toimii näiden mukaan. Thereby accumulates fruit. Ja näin muodostaa lisää hedelmää tai aikaansaa lisää hedelmiä. And a selection of the fruit of actions that it's done in past lives, it experiences in this life. Fate.
Ja nämä hedelmät, mitkä on sitten tosiaan menneessä elämässä saatu aikaiseksi, koetaan sitten myöhemmin seuraavassa elämässä. For people whose mind is very outward-going, Ihmisillä, joiden mieli on kovin ulospäin suuntautunut. this is a big question. Is it which prevails, fate or will? Tämä on iso kysymys, suuri kysymys, kumpi vaikuttaa, tahto vai kohtalo? This is one of the oldest questions in philosophy. Tämä on varmaan yksi vanhempia kysymyksiä filosofiassa. In every culture in the world, this has been a question. Kaikissa maailman kulttuureissa tämä on ollut olennainen, tärkeä kysymys. And you don't even need to be trained philosopher to question. Everyone questions. Does everything happen? Is it all predetermined, or is it according to my will? This is a fundamental question. Tämä on perustavaa laatua oleva kysymys, ja kaikki tätä pohtii, vaikka joskaan mikään filosofi, että kuinka paljon tässä elämässä on kysymys omasta tahdosta tai kohtalosta. And this is still a big question in philosophy because no one can ever find the answer. Tähän ei koskaan löydy vastausta, ja se on edelleen iso kysymys myös filosofian keskuudessa. That is, so long as the mind goes outwards, Koska niin we cannot find the answer. Jos niin kauan kuin mieli suuntautuu ulospäin, niin emme löydä vastausta tähän. That is, there are some people who say it will but prevails. Some people who say will prevails. Ja jotkut ihmiset, jotka sanoo, että se on oma tahto, mikä tässä määrää. Some people say no, everything is predetermined. Toiset sanoo, ei kaikki ole ennalta määrättyä. And some people say no, maybe there's both, maybe they're compatible. Ja toiset sanoo, osa taas sanoo, että ehkä ne on vähän kumpaakin, että ne toimivat yhdessä. But how they're compatible, people have a lot of difficulty in explaining. Mutta millä tavalla ne toimivat yhdessä, niin se on tosi vaikea selittää. But Bhagavan has given in the form, well, not only Bhagavan, in Advaita, this is explained very simply in terms of these three karmas. Agamya, Vasanchita, and Prarabdha. That explains it all. Eli sekä Bhagavan että Advaita Vedantassa on tämä asia kyllä selitetty aika selkeästi. Why Bhagavan says this dispute is only for those who do not have discrimination of the root is, if our mind is very outward going, it's very difficult to understand this clearly. The more our mind goes within, investigating who am I, the clearer these things will become. Eli tässä on se, että pitäisi olla kykyä erottaa näitä asioita toisistaan, mikä on kohtalon sanomaa, mikä on oman tahdon mukaista. Ja tietysti tämä huomion kiinnittäminen itseen auttaa tässä asiassa ja on keino sen selvittämiseksi. That is, the more we go within, the more we will understand the working of vasanas. Eli mitä syvemmälle ja enemmän mennään sisimpäämme, sitä enemmän tämä vaasanoiden toimintamalli selviää meille. And the more we will see that as long as we allow the mind outwards, we are acting under the sway of our vasanas. Eli niin kauan kun, siis siinä selviää se, että niin kauan kun sallimme mielemme mennä ulospäin, niin kauan me toimimme näiden piilevien taipumuksien. So it will be very clear to us that we as ego, we are the root of both will and fate. Eli me egon muodossa ollaan se juuri kysymys tästä sekä tahdon että kohtalon asiasta. And why Bhagavan said this dispute, I mean, by implication, Bhagavan doesn't say it there, but by implication, he says this dispute, when he says it's only for those who lack discrimination, he means there is no conflict between the two, is what Bhagavan is implying there. Se, mitä Bhagavan sanoo, että näillä ihmisillä, joilla ei ole tämmöistä kykyä erotella, mikä on kohtalon tai kohtalon sanomaa tai tahdon sanomaa, niin they don't have what? There's no conflict between the two. Eli itse asiassa Bhagavan sanoo, että näiden kahden välillä itse asiassa ei ole mitään konfliktia tai ongelmaa keskenään. That will be also clear to us if the more we investigate ourselves, the clearer that will become. Ja tämäkin asia selviää meille sitä mukaan, mitä syvemmin kiinnitämme huomioon itsemme,
niitä But vastauksia. we can explain very simply why there is no conflict. Voimme selittää hyvin yksinkertaisesti, miksi siinä ei ole mitään ristiriitaa. Yes. That is, will and fate are two separate domains. Koska tahto ja kohtalo on kaksi eri asiaa. Each prevails in its own domain. Jokaisella, kummallakin on oma niin kuin alueensa. And neither can encroach into the domain of the other. Eikä kumpikaan pysty vaikuttamaan toisen puolelle. So what is the domain of fate? No mikä on sitten tämä kohtaloalue? Whatever we are to experience in this lifetime, that is in the domain of fate. Eli kaikki, mikä on meidän tarkoitus kokea tässä elämässä, on sen kohtalon aluetta. That we cannot change at all. Sitä me ei voida muuttaa millään lailla. We can want to change it. Sitä voi haluta muuttaa, We can try to change it, sitä voi yrittää muuttaa, but we cannot change it. mutta emme voi muuttaa sitä. So the will cannot intrude into the domain of fate. Eli tämä tahdon alue ei voi puuttua tai vaikuttaa tähän kohtalon puolelle. Likewise, fate cannot intrude into the domain of will. Eikä tietysti kohtalo voi vaikuttaa tänne tahdon alueeseen. Why? Miksi? Because will is what we want. Koska tahto on se, mitä me haluamme. That is, the seed is the vasanas, but in a grosser form, we can say what we want is our will. Joo, eli se, mitä haluamme, on tosiaan tämä siemen muodossa asteella oleva pyyteet tai halut. Just like our will cannot change what we are destined to experience, Aivan samoin kuin tämä meidän tahtomme ei voi muuttaa sitä, mikä meidän on määrä kokea. what we are destined to experience cannot change what we want to experience. Tämä, mikä meidän on tarkoitus kokea, niin ei voi vaikuttaa siihen, mitä me haluamme kokea. It may not be my destiny to eat a tasty meal today, Voi olla, että kohtaloni ei ole syödä maukasta ateriaa tänään, but that doesn't stop me wanting to eat a tasty meal. mutta se ei estä minua haluamasta syödä sellaista. It doesn't stop me trying to acquire a tasty meal. Tai yrittämästä haluta syödä sellainen. So there is absolutely no conflict between fate and will, because they each have their own domain. Joten ei ole mitään ristiriitaa näiden kahden välillä, kummallakin on ovat omalla alueellaan. This is such a simple thing, Tämä on niin yksinkertainen asia, but people get into so much confusion about it. mutta ihmiset yleensä saavat siitä hirveän monimutkaisen But aikaisemmin. they get into confusion, as Bhagavan said, only because they lack that discrimination about the root of fate and will. Niin, koska tästä puuttuu tämä tämmöinen valinta tai arviointi näiden kahden eri asian välillä. Ja niiden juuren. The more we investigate ourselves, the more clearly we will understand the nature of ego and the nature of its vasanas, the nature of its will. Eli mitä enemmän tutkimme itseämme, sitä enemmän ymmärrämme tämän näiden piilevien taipumuksien luonteen ja tämän tahdon kysymyksen. So then this will be very, very clear to us. Silloin tämä selkenee meille hyvin helposti. But for people who don't go deep enough in this practice, they will often be asking, but how do I know which action is fate and which action is will? So many irrelevant questions they ask. Niin, eli jos tätä ei tarkemmin tutki, niin on aina tämmöinen hämmennys, että no, kuinka paljon tätä asiaa nyt on niin kuin oman tahdon alaista ja kuinka paljon se on kohtalon sanelemaa. Why are such questions irrelevant? Miksi ne on tarpeettomia kysymyksiä? The actions that you are made to do according to destiny, you cannot avoid doing. Ne toiminnat, jotka on kohtalon sanelu sinun tehtäväksi, et voi välttää niitä kuitenkaan. So we need not worry about those actions. Joten niistä teoista ei kannata välittää. So we should just take it, but by default, whatever actions I do are according to my vasanas, because we are constantly acting under the sway of our vasanas. Almost that is the very movement of our mind away from ourselves is under the sway of our vasanas. Tämä on niin kuin defaulttina asetelmana, lähtökohtana, että pääsääntöisesti kaikki meidän tekomme johtuu ja tapahtuvat näiden piilevien taipumuksien, toiveiden ja halujen mukaan. So long as we are aware, I am thinking, I am talking, I am doing, that the actions of mind, speech, and body. So long as we're aware of these actions,
Niin kauan kun me ollaan tietoisia näistä eri toiminnoista, mitä keho tekee, mieli tekee, puhe tekee. We are aware of these actions because our attention has gone away from ourselves. Me huomioidaan nämä, koska meidän huomiomme, tai tiedostamme nämä, koska huomiomme on suuntautunut ulospäin näihin asioihin. Our attention has gone away from ourselves under the sway of our vishaya vasanas. Huomiomme on siirtynyt pois itsestämme näiden piilevien taipumuksien johdosta. So whatever actions we're doing by mind, speech or body, we're doing under the sway of our vishaya vasanas. Eli mikä tahansa toiminta me tehdään kehona tai mielenä tai puheena ajatuksena, me tehdään näiden omien mieltymyksiemme alaisena. So what is the solution? Eli no mikä sitten on ratkaisuna? Bhagavan has one solution for every problem. Attend to yourself. Eli tutki itseäsi. All the whole purpose of the law of karma as taught by Bhagavan, why he taught this law of karma, so that we understand whatever is going to happen is going to happen. We cannot change it. So we need not think about it. Niin miksi Bhagavan opetti tätä karman lakia ylipäätänsä näissä opetuksissa, on tietysti se, että koska me ei voida vaikuttaa tähän kohtaloon, joka tulee tapahtumaan, niin meidän ei tarvitse huolehtia siitä. Whatever actions our mind, speech or body will be made to do in accordance with prarabdha, they will be made to do. Mikä tahansa meidän mielemme tai kehomme tai toimintamme onkaan sitten sen mukaan, että tulee tapahtumaan sen kohtalomme mukaisesti. Meidät ikään kuin pakotetaan tekemään niitä tiettyjä asioita, jotta tämä kohtalo toteutuu. So we need not think about that either. Eli sitäkään ei tarvitse miettiä sen enempää. The only thing we need to be concerned about is our vishaya vasanas. Ainoa asia, mistä pitää huolehtia, on nämä meidän piilevät taipumukset tai toiveet. And our vishaya vasanas are a problem only when we allow ourselves to be swayed by them. Ja niistä tulee ongelma ainoastaan silloin, kun annetaan niille mahdollisuus viedä meidän huomiomme ikään kuin. And we allow ourselves to be swayed by them whenever we do not cling firmly to self-attentiveness. Ja näin tietysti tapahtuu aina, kun emme ole kiinnittäneet huomiota itseämme. So the solution is cling to self-attentiveness and there's no problem. Eli ratkaisu on, että kiinnitä huomiota itseesi ja näitä ongelmia ei ole. So you were talking about understanding Bhagavan's teachings earlier. Mm-hmm. Puhuit aikaisemmin tästä kuinka ymmärtää Bhagavanin opetukset. The key to understanding Bhagavan's teachings is to recognize that whatever Bhagavan has taught us, he taught it for one purpose and one purpose alone, to induce us to attend to ourselves. Eli pähkinänkuoressa Bhagavanin opetukset aina johti samaan, eli tähän huomion kiinnittämiseen oma itsemme ja ennen kaikkea tietysti ottaen selvää, keitä olemme. If we understand that, if we're able to recognize that in whatever Bhagavan has taught us, then we have understood his teachings correctly. Niin, eli jos ymmärrämme tämän asian, niin olemme ymmärtäneet Bhagavanin opetuksetkin oikein. A few months ago, I mentioned in some video when I was talking, I said, Uludunapadu is such a practical text. Every verse is pointing at this practice. I remember this. Ja tässä muutama kuukausi sitten Michael mainitsi, että Uludunapadu on tosi käytännöllinen teos ja yksinkertainen, että se viittaa kaikissa säkeissä lähestulkoon tähän samaan asiaan. And someone who has been a devotee of Bhagavan for many, many years wrote a comment saying, I thought Uludunapadu was the least practical of Bhagavan's works. Ja joku kirjoitti, joka oli kommentoinut asiaa, että hänestä tämä oli kaikkein epäkäytännöllisen kirja tai opetuskirja, tämä Uludunapadu. Nothing but Bhagavan taught is impractical. Mitään, mitä Bhagavan opetti, ei ollut epäkäytännöllistä. That is the hallmark of Bhagavan's teachings. Eli siis tämä on itse asiassa tämä tunnuspiirre Bhagavanin opetuksessa. Bhagavan's teachings are all practice oriented. Ne on kaikki käytännöllisiä, tarkoitettu käytännön harjoitukseksi. That's what distinguishes Bhagavan's teachings from all other, almost the vast majority of other Advaita teachings. Tämä erottaa just Bhagavanin opetukset lähes kaikista muista Advaita-opetuksista. That is, Advaita is an extremely practical philosophy. Advaita on niin käytännöllinen filosofia. When it says you are that, kun sanoo, että sinä olet se,
What does that mean? Mitä se tarkoittaa? Who am I? Stop looking for that outside, look within. Who am I? Lakkaa katsomasta sitä ulkopuolelta, vaan käännä huomiosi sisäänpäin. But people miss the point. Mutta ihmiset ei huomaa tätä pointtia. And they write vast books about complicating the very simple. Advaita is an extremely simple philosophy, but it's made extremely complicated by people who are not practice oriented. Niin, eli nämä ihmiset, jotka ei ole niin kuin käytännöllisiä, käytännön harjoittaminen ei ole heille tärkeä, tai se olennainen juttu, niin tästä Advaitastakin on muodostunut niin monia monimutkaisia teoksia ja kirjoitelmia vuosisatojen saatossa, eli periaatteessa on yksinkertainen ja käytännöllinen oppi. That is, there is no limit to philosophy. If we allow our mind to go out, we can go on and on questioning these things. That is why there are vast volumes have been written on Advaita. Ja tosiaan, että jos lähdetään tälle filosofiselle spekulointilinjalle, niin tätä voi jatkaa, kuten tiedetään, loputtomiin. Ja näistä on kirjoitettu tosiaan valtavia laajamittaisia teoksia näistäkin aiheista, vaikka itse opetus Advaita on erittäin yksinkertainen. And Bhagavan said the vast majority of those it's unnecessary. Bhagavan sanoi, että suurin osa näistä kaikista opituksista ja kirjoituksista on täysin tarpeettomia. That's why Bhagavan has taught the very heart of the very essence of Advaita. Siksi Bhagavan opetti sen Advaitan ihan ytimen vaan pelkästään. Kaikki ylimääräinen on karsittu ikään kuin, siinä on vaan se ydinsanoma. And he's emphasized the practice. Ja nimenomaan painottanut tämän käytännön harjoituksen tärkeyttä. That is, the philosophy is useful only to the extent to which it turns us to the practice. Eli filosofia on tietysti tässä tarpeen vain siinä määrin, kun se johtaa meidät tähän harjoittamiseen, käytännön harjoittamiseen. So Bhagavan teaching all about practice. Eli Bhagavanin opetukset tosiaan kaikki tarkoitettu käytännön harjoitukseksi. Because what is the use of philosophy if we don't put it into practice? And just beautiful occupation. Yes. We can keep ourselves occupied for any number of lives. Eli mitä hyötyä näistä filosofioista, jos ei niitä käytäntöä vielä näin lyhyesti käännettynä? Michael, actually, while you are saying this, actually it is you who open for us this practical. The only aspect that Bhagavan wanted to give us this practice, actually. Yes. Because before we all read this Who Am I, for example. Yes. I, for example, never paid attention before at Uladunar Padu or Upadesha Undiya. Yes. But now, after you explain this and you constantly explain this, I now understand that yes, that's it. Actually, but it's because it looks really so simple. At first of all, it looks simple. Second of all, first it looks simple, and also first of all, it is the practice itself. It is about practice. Yes. And now we only understand how valuable it is. Yeah, Bhagavan's teachings are extremely simple, but also extremely deep and subtle. We can understand his teachings correctly only to the extent to which we put them into practice. Yes, Michael, I mean that simplicity, not, yes, I understand what you mean. I just mean that texts, that, for example, Who Am I? Yeah. Text itself. Yes. It's just some well-known booklet. Yes. Everybody knows Who Am I? But who understood it this well, that it is such a deep text. Yes. It is such a deep text. Yes. But most of these other books are not well known, even like Uladunar. Yes. Nobody has. It's not a bestseller if you ask people. No. It's not like talks. Talks is nice questions and answers, and there's something you can, whatever be your philosophy or your practice, you can find something in talks. Bhagavan has said yes. Japa is very good. Bhagavan said so. Yes. Because somehow you lead us to this understanding, actually, because you just somehow you give this basis that we now really can clearly understand what it is all about, that we cannot avoid to
actually, we also were talking recently with Yusi about to achieve something, but actually, who is achieving? This is also a trap. When we on the spiritual path, we being ego, we want to be spiritual ego. This is also something. Yes. Yes. So I mean that. But anyway, this to realize our true nature. This I like this Svarupa. To realize this Svarupa, actually, to really be happy, be free, and so on. We have to just put in practice what Bhagavan gave us in this small text. I think I have to translate a bit. Should we soon conclude this session? But anyway, I'll translate a little bit that, the main idea here anyway is that Bhagavan's teaching is so very practical and simple. I'll translate this main idea here. Eli tosiaan Leena tässä mainitsi eri kirjoja, ja mitkä ennen kaikkea sen, että Michael James on hienosti tuonut nämä esille sellaisiakin näkökulmia, mitä ei aiemmin huomattu. Esimerkiksi tämä Kuka minä olen, se on muuten suomennettukin aikanaan, niin Who am I, Nanar, Kuka minä olen, kirja lehtinen, niin se lukee helposti, nopeasti läpi, ja sitten kuitenkaan ei ymmärrä, miten syvällinen sekin on itse asiassa se kirjoitus. Ja näiden toisten kirjoituksen kautta sitten huomaa, että hetkinen, siinä pienessä lehtisessä on tämä sama asia jo kerrottu, mutta se on niin yksinkertainen, että sen helposti epähuomioi, että siinä ei ole mitään varsinaista syvyyttä, vaikka itse asiassa tiedän kokemukset, että Michaelkin on varmaan 45 vuotta ja lukenut samoja tekstejä ja aina löytää uutta syvyyttä, ja näin meille kaikille varmasti käy. Haluan tässä jo suomeksi sanottuna kiittää Michaelia tästä Michael Jamesin vierailusta ja kaikesta, mitä hän on tähän työtä tehnyt tämän eteen, että nämä Bhagavanin opetukset on tullut meille entistä tutummaksi ja näin, ja todella hienoa saada hänet jälleen vieraaksi. I also wanted, Michael, actually, what I asked, when I asked how we have to not forget about desires, our own desires, and leave all fruits of our actions for God. I mean, in this vairagya context, I mean this that when we leave everything for God, because, for example, if we have some desire and we didn't manage to catch ourselves immediately, because it's very difficult, we understand, I personally understand. This is very difficult to immediately ask who am I, to whom this desire appeared, and so on. I mean, we didn't, it's very often that we are not able to catch ourselves immediately. But at least, I mean, since you mentioned today this, that all results belong to God, it's not our results. So to just, when we give it all these fruits to God, then we, at least in this way, we somehow develop this vairagya. I mean, yes. Oh, that is why Bhagavan says, doing this, even though it's imperfect, doing nishkarmiya karma for the love of God purifies the mind. Purifies the mind means it weakens the Vishaya vasanas. That is, we are replacing our desire for other things with love for God. That is purifying the mind. That is vairagya. That is the purification. That is the love we cultivate for God is bhakti. The weakening of our desires for other things is vairagya. Yes. So the whole spiritual path is about bhakti and vairagya. Yes, that is why I wanted to hear today your introduction about. We wanted to hear this introduction about vairagya and bhakti, because this is the main thing. Without this, it is the key. It is the key. Nothing possible without this. Yes. Some people who don't understand Bhagavan's teachings say, oh, this path of self-inquiry is just dry jnana. But this is the true path of bhakti. This is the pinnacle of bhakti, because as Bhagavan says in verse 26 of Uludunaptu, if ego comes into existence, everything comes into existence. If ego doesn't exist, everything doesn't exist. Ego itself is everything. Therefore, investigating what this is giving up everything. So without love, who will give up everything? So this is the true path of surrender. That is the pinnacle of all spiritual paths
is the path of bhakti. The pinnacle of the path of bhakti is self-surrender. And the pinnacle of the practice of self-surrender is atma-vichara. So this is the purest bhakti. As Bhagavan says, this is para-bhakti. Yes, and what I also meant by giving all fruits to God, also this is a way to surrender. Also. Yes, exactly. It means surrender also. So surrender begins with surrendering our will, at least little by little. We are reducing our likes and dislikes and accepting whatever happens. Not my will, your will. Whatever you will, that is happiness for me. Bhagavan says, Ninishtam in verse 2 of Arunachal Ninishtam and Nishtam. Your will is my will. Imbadakut, that is happiness for me. So we are satisfied in accepting whatever happens according to his will. That is sufficient for us. That satisfies us. Yes, and as we learn how I haven't translated anything, but yes, wait, a couple of words. As we live more and more for God, I mean that we just somehow develop this firmness. I mean to stay in. Yes. By practice, Bhagavan says in the 6th paragraph of Nana, by practicing and practicing in this way, the strength of the mind to abide in its source increases. Right. Well, I think we can conclude. This was a nice ending anyway, because I think this ended where it began, from this vairagya and bhakti, and in a way we concluded now quite nicely with the same thing. So it's a very nice combination. Bhakti is the beginning, the middle, and the end. Yeah, now we have proved it in this way. Yeah, very nice. Thank you, Michael. Michael, thank you very much. To me, it's not enough. I don't know. I would do, but anyway. We can start part 2 tomorrow. Yeah. No, but really, it was fantastic. And I'm sure people will enjoy this. Afterwards, I'm going to publish it anyway, and probably you will too. Yes. So anyway, it will reach more people. There was, unfortunately, I don't know why, a little bit less people this time, but because summer and good weather. Yeah, that's that summertime spoils everything. Yes. But okay, I wish you. Let us now see whether it's our prarabdha to have a tasty meal or not. Yeah, I doubt it. I doubt it, but finally. Yes. But no, really, thank you, Michael. Great. Thank you very, great to have you. Right. And I hope you have some spare time during the summer. You're constantly so busy, or is there continuous YouTube conversations going on? Or? It is all according to prarabdha. Yeah. None of it's going to happen. We don't know. Who knows? Okay, but anyway, Michael, thank you very much. Thank you very much. Have a good evening. Have a good evening. Right. Okay, I'll get back to you. Bye-bye. Goodbye, Michael. Goodbye. Thank you very much. Bye-bye, Marcus, also. Yeah. Goodbye, Marcus. Bye-bye. Bye. Thank you. Bye-bye. Goodbye. Bye-bye. Bye. Goodbye.